kunnioitetut valtuutetut, arvoisat virkamiehet ja yleisö siellä nettien ääressä. Tervetuloa Oulun kaupungin valtuuston kokoukseen 1/2021 ja toivotan teille kaikille parasta mahdollista uutta vuotta. Tähän aluksi tiedote. Valtuutettu Juha Vuorio on siirtynyt tällä päivämäärällä perussuomalaisten valtuustoryhmästä kokouksen valtuustoryhmään. Aloitamme koronainfolla. Terveysjohtaja Jorma Mäkitalo, olkaa hyvä. Jorma Mäkitalo, terveysjohtaja, olkaa hyvä. Tervehdys, arvoisa valtuusto. Olen linjoilla. Kyllä, eli mennään aiheeseen koronainfo. Terveysjohtaja Jorma Mäkitalo, olkaa hyvä. Kiitoksia.
puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut. Kuittaatteko sitten, kun esitykseni näkyy? Näkyy. Oikein hyvä. Kiitos. Kiitoksia. Kerron lyhyesti koronatilannekatsausta lukujen valossa ja sitten lopussa käyn läpi, minkälaisia ovat miten rokotukset etenevät ja minkälaisia näkymiä niihin liittyy. Tähän on koottu paljon informaatiota, mutta siniset pylväät kuvaavat uusien tartuntojen määriä viikoittain. Ja tässä näkyy marraskuun lopun nousu. Siinä oli Stora Ensoa ja ihan Oulun omaakin. Sitten tämä joulun ajan rauhoittuminen ja sitten tämän loma-ajan aiheuttama nousu, joka viikolla kaksi näytti jo siltä, tai viikon kaksi jälkeen näytti siltä, että se olisi tuommoinen ohimenevä viikon yksi ja kaksi nyppylä, mutta viime viikko tuotti meille vähän ikävän yllätyksen, että meille tuli täsmällisesti sama määrä tartuntoja viikolla kolme kuin viikolla yksi. Tuossa alla on punaisella 14 vuorokauden ilmaantuvuuslukuja 100 000 asukasta kohti Oulun osalta otettuna aina viikon viimeisenä päivänä eli sunnuntaina. Tästä hahmottaa aika hyvin, että olimme tuolla 200 huitteissa silloin marraskuun lopulla ja sieltä tultiin alaspäin tuonne jouluviikon loppuun asti. Ja nyt tämä uusi nousu on ollut huomattavasti lievempi, mutta kuitenkin tuommoiset 100 luokassa olevat ilmaantuvuudet, nämä on tyypillisesti leviämisvaiheen ilmaantuvuuksia, mutta onneksi muut leviämisvaiheen kriteerit eivät täyty Oulussa, minkä vuoksi tuo koordinaatioryhmä viime viikolla linjasi, että olemme kiihtymisvaiheessa, mutta muut rajoitukset, leviämisvaiheen rajoitukset jatkuvat lukuun ottamatta sitä lasten ja nuorten harrastamisen vapauttamista. Sitten tästä päivästä aivan tuoreet luvut, jotka eivät ole vielä tiedotteessa ulkonakaan. 9 uutta tartuntaa, 2 joukkoaltistusta, toinen päiväkodissa Lämsäjärvellä ja toinen työpaikalla ja 83 altistunutta. Eli viikko alkaa ihan kohtalaisen aktiivisena, mutta yhden päivän perusteella nyt ei paljon voi sanoa ja maanantain lukuihin yleensä vaikuttaa tuo sunnuntain ja lauantain hiljaisempi testaaminen. Tartuntalähteet viime viikolla, valitettavasti suurin luokka, tuntematon, eli jäljityksessä ei ole tullut ilmiselvää tartuntalähdettä. Tämä on vähän huolestuttava. Tämä on suurempi tämä tuntemattomien osuus, tämä 30%, kuin oli viikolla kaksi. Siinä leviämisvaiheen kriteereissä tämä tuntemattomien osuus on yksi kriteeri, mutta se rima on korkeammalla, että yli puolet, jos on tuntemattomia, niin silloin se puhuu leviämisvaiheen puolesta. Sitten näkyy perheen sisäiset tartunnat edelleen. Muu tietty, joka yleensä on tämmöisiä kaveripiirin kokoontumisia. Sitten työpaikkaan liittyvät tartunnat 9%. Ja sitten siellä näkyy yksittäisiä muita. Tässä sitten äskeisten sinisten palkkien rinnalle on nostettu oranssit palkit, eli altistuneiden määrä. Ja sitten melkein näkymättömät harmaat palkit, jossa näkyy joukkoaltistumisten määrä. Eli tilanteet, joissa yli 10 henkeä on altistunut koronavirukselle. Ja näette, että tuo viime viikko oli altistuneiden määrän ja joukkoaltistusten osalta selvää nousua. Ja tämä nyt enteilee, että ei tämä vielä tällä viikolla ihan roimasti rauhoittumaan ole, koska yleensä tuolta altistuneiden joukosta sitten myös joitakin tartuntoja tulee. Onneksi hyvin pienellä prosentilla ja silloin kun ne tartunnat tulee karanteeniin asetetuille, niin se, jos karanteenisäännöksiä noudatetaan, niin se niin kuin kuitenkin tukahtuu se epidemia ja tartuntaketju siihen kohtaan sitten. Sitten näitä ilmaantuvuuslukuja. Tuossa on ylimpänä tuommoinen tuttu käyrästö, jossa on pääkaupunkiseudun kunnista Helsinki, Espoo ja Vantaa tuollaisilla värikkäillä kurvilla.
ja Oulu sitten mustana kurvana. Näette siellä, nuolet osoittaa ylöspäin Vantaan ja Espoon osalta. Helsinki on jäänyt tuollaiselle tasaiselle korkealle tasolle, samoin kuin Oulu. Sitten tuossa näkyy Oulun ilmaantuvuutta 14 päivän liukuvalla ajanjaksolla THL:n aineistosta, jossa näkyy tämä joulun ajan rauhoittuminen ja sitten tuo uusi nousu ja hyvin lievänä vastanäkyvä lasku, tai oikeastaan tuo on tuommoinen tasoittuminen. Ja korkealle ollaan jääty, jos ajattelette, että tuo punainen alue kuvaa sitä niin kuin leviämisvaiheen aluetta tämän ilmaantuvuuden osalta. No sitten näytteenotosta. Tuossa näkyy pystysuorina sinisinä palkkeina ylimmässä kuvassa näytteenottomäärät. Tuon joulun ajan aallonpohja on jälkeen, ollaan hienoisessa nousussa viime viikolla jo liki 2700 näytettä. Miksi olen tyytyväinen tästä, niin siksi, että mitä enemmän otamme näytteitä, sitä adekvaatimpi meillä on tilannekuva, sitä tukevammalla pohjalla olemme, kun arvioimme tätä epidemiatilannetta. Ja tuossa näkyy sitten Nordlabin datasta positiivisten näytteiden osuus Oulun kaupungin näytteenottopisteissä otettuna. Näette, että tuolta viikolta 53 on tultu alaspäin. Tuo suluissa oleva 1,8% on sellainen luku, jossa on mukana sitten meidän kaupungin näytteenottopisteiden lisäksi myös työterveyshuollot ja yksityiset lääkäriasemat, jotka analysoivat näytteensä muualla kuin Nordlabissa. Jos heidänkin näytemääränsä ja positiiviset otetaan huomioon, niin painuu alle 2% tämä positiivisten osuus jo viikolla 2. Viikon 3 lukuja emme ole vielä tähän tarkasteluun saaneet. Ja se leviämisvaiheen raja on tosiaan tuo 2%, että jos se menee yli, niin sitten leviämisvaiheen yksi kriteeri täyttyy. Mutta luotamme nyt enemmän tuohon 1,8, koska siinä on niin kuin kaikki Oulussa otetut näytteet mukana. Sairaalahoidon tarve on pysynyt vähäisenä ja se ei ole kasvussa. Tämä on hyvä uutinen. Ja se kertoo varmastikin siitä, että nämä tartunnat on ennen muuta tuolla nuoressa aikuisessa väestössä, eivätkä ne ole päässeet sieltä leviämään niin kuin vanhempaan väestöön. Tänään oli keskussairaalassa alle 5 koronapotilasta ja kaupungin sairaalassa 6. Ja näette tuosta palkissa olevasta graafista, että myös sairaalahoidon tarve koko Suomessa on ollut laskusuunnassa. Tehohoidon tarve, tuo alempi sinisempi, tumman sinisempi käyrä on ehkä niin kuin tuollaisessa tasoittumisvaiheessa, mutta ei ainakaan nousukäyrällä. Koko Suomessa ilmaantuvuus on lievässä nousussa, eli koko maan luku on nyt tänään 70,9, Pohjois-Pohjanmaa 62,3. Tuossa THL:n punaisessa kartassa näkyy, kuinka Pohjois-Pohjanmaa on nyt siirretty tähän kiihtymisvaiheeseen ja nuo leviämisvaiheen maakunnat on tuolla Etelä-Suomessa. Palkissa olevista graafeista ylin näyttää nuo tartuntojen määrän koko maassa ja hienoista nousua siellä on tapahtumassa, mikä on tietysti väärä suunta. Ja tämän vuoksi hallitus on tänäänkin miettimässä uusia keinoja pitää tämä epidemia alhaisella tasolla Suomessa. Keskimmäisessä kuvassa näkyy sairaanhoitopiireittäin ilmaantuvuuden muutos 4 viikon seurantajaksolla. Ja punaisen viivan väri ja viivan suunta ja viivan pituus kertovat vakavuusasteesta. Pohjois-Pohjanmaa näkyy tuommoisena varoittavan punaisena nuolena, joka osoittaa tuonne kasvun suuntaan, mutta on huomattavasti lyhentynyt viime viikon nuolesta, mutta ei ole vielä kääntynyt vihreäksikään. Sitten tuossa on lueteltu tämän päivän ilmaantuvuuksia suurissa kaupungeissa, että voitte suhteuttaa Oulun tilannetta. Kuopio tuohon jäi lihavoituna myöskin, siellä kasvu on ollut nyt nopeinta viime päivinä Suomessa.
Eli kyllä nämä tilanteet niin kuin kaupungeittain vaihtelevat. Kuopio oli pitkään hyvässä tilanteessa. Ja sitten kun virusta on liikkeellä, niin se voi johtaa tilanteeseen, että tartunnat lähtevät nousemaan ja niitä joudutaan sitten paikallisiin rajoituksiin suitsimaan. Sitten menen rokotuksiin. Kerron rokotteiden saatavuudesta. Oulussa ja Suomessa on rokotettu tällä Pfizerin BioNTech-rokotteella, joka on semmoinen vaikeasti käsiteltävä rokote. Ja sen saanti on ollut hyvin maltillista. Olemme saaneet vain vähäisiä määriä sitä Pohjois-Pohjanmaalle ja Ouluun. Sitten on tämä Modernan rokote, jolla on myyntilupaa, jota on saatu Suomeenkin. Se on mennyt täällä Pohjois-Suomessa lähinnä tuonne Lappiin käyttöön, se Modernan, ja sitä on ollut siis muutamia tuhansia kappaleita vaan. Tästä AstraZenecasta odotimme paljon, mutta tilanne on nyt muuttunut. Tämähän on lehtien otsikoissa tänään, että tehdas on ilmoittanut vetäytyvänsä niistä toimitusmääristä, joista oli sovittu, ja syytä tähän nyt mietitään, mutta lopputulos on lienee kuitenkin sama, eli että emme saa niin paljon rokotteita helmikuun puolivälissä kuin olimme odottaneet, ja tähän myös perustui se meidän valmistautuminen joukkorokotusten aloittamiseen, mutta nyt näyttää siltä, että joudumme tyytymään huomattavasti pienempiin määriin. Sitten putkesta on seuraavana tulossa tämä Johnson & Johnsonin rokote, jonka vasta kolmannen vaiheen tehotutkimus on valmistumassa, ja jos siinä on kaikki ok, niin voi olla, että tämä rokote saisi myyntiluvan helmikuun aikana. Tämä on siitä paljon parempi rokote kuin nuo edelliset, että se on lehtitietojen mukaan yhden annoksen rokote, eli sitten on puolet vähemmän rokotettavaa, kun tätä käytetään. Mika Rämeet, rokotetutkimuskeskuksen johtaja Tampereelta, oululainen kaveri, arvioi, että tulisi jakeluun aikaisintaan maalis-huhtikuussa. Ja tämä on nyt se suuren volyymin tämänhetkinen odotus, että tämän rokotteen tulo sitten ratkaisisi tätä rokotusten tahtia, mutta ehkä on viisasta odottaa rauhassa tietoja ja niiden varmistumista ja sitten vielä niiden toimitusmäärien varmistumista ennen kuin sytytämme valot isoihin halleihin joukkorokotuksia varten. Tässä näette lukuja, paljonko Oulussa on rokotettu ja ketä on rokotettu. Eli näitä kriittisiä sote-työntekijöitä, siis ei suinkaan kaikkia sote-työntekijöitä ei ole rokotettu, vaan ainoastaan ne, jotka työskentelevät joko suoraan koronapotilaiden kanssa tai toimivat niissä pisteissä, joihin on keskitetty koronaepäilyt, joita on siis lähinnä koronavastaanotot ja näytteenotto Oulussa. Ja sitten ollaan onneksi päästy etenemään tänne ympärivuorokautisen hoidon asukkaisiin ja työntekijöihin, joita on rokotettu ja olen laskenut ne työntekijät tuonne sote-työntekijöihin mukaan, mutta siis oululaisia ikäihmisiä, jotka ovat hoivilla asumassa tai tehostetussa palveluasumisessa, niin on tuo reilu 700 rokotettu. Ja kaikki on rokotettu samalla viikolla, kun rokotteet on saatu, että Oulun näkökulmasta on vaikea ymmärtää tätä kohua siitä, että rokotteet makaisivat jossain eikä niitä saisi rokotettua. Tällä viikolla tahti hidastuu siksi, että joudumme käyttämään merkittävän osan annoksista tehosterokotusten antamiseen. Samoin ensi viikolla koko meille luvattu satsi menee tehosteiden antamiseen. Ja viikon 6 osalta meillä ei ole vielä varmaa tietoa, että paljonko rokotetta saamme. Mahdollisesti taas tuon hieman pienemmän annoksen, eli luokkaa 250 annosta, ja pystymme sillä sitten etenemään tuolla tehostetun palveluasumisen asukkaissa ja työntekijöissä. Se vaihe, jonka alkamista seuraavaksi odotetaan, on tämä yli 80-vuotiaat ja yli 70-vuotiaat ja heidän samassa taloudessa asuvat omaishoitajansa. Heitä on Oulussa tuo noin 25 000 henkilöä ja ymmärrätte noista rokotemääristä, joita edellisellä dialla oli, että noilla määrillä 25 000 henkilön rokottaminen kestää kuukausia.
että tähän tarvitaan niin kuin lisää rokotevolyymia ja näitä uusia rokotteita, AstraZenecaa ja Johnson & Johnsonia, että päästään tämän ryhmän kanssa eteenpäin. Sitten tämän ryhmän jälkeen tuossa dialla 4. ja 5. kohta on alle 70-vuotiaista ne, joilla on vakavalle koronavirustaudille joko erittäin voimakkaasti altistava sairaus tai altistava sairaus. Ja tähän odotetaan tällä viikolla THL:n ohjeistusta ja luokitusta, millä perusteella niin kuin jompaan kumpaan näistä luokista tulee valituksi. Ja siis vasta näiden jälkeen alkaa sitten avoimet joukkorokotukset lopulle alle 70-vuotiaista henkilöistä. Meidän oma rokotusresurssi riittää noin 30-40 000 henkilön rokottamiseen viikkotasolla. Pidän tätä hyvänä tasona. Mielellään tekisimme tämän näin nopeasti, jos rokotetta olisi riittävästi saatavilla. Olemme kysyneet mukaan ja halukkuutta työterveyshuollolta, jotka huolehtii pitkälle työikäisestä väestöstä, ja lisänä olemme käynnistämässä yksityisten resurssien käyttöönottoa varalta, jos tulemme tilanteeseen, että rokotetta tulee niin paljon tarjolle, että omin voimavaroin ja työterveyshuollon vastuunkannolla niin emme saa kaikkea heti pistettyä, mutta nythän se vaikuttaa epätodennäköiseltä, kun tämä AstraZenecan toimitukset pienenivät. Eli työterveyshuollon asiakasmäärä on tuo reilu 70 000, siinä on mukana myös lähialueen kuntalaisia, ja näistä noin 65 000 kohdalla niin työterveyshuolto on halukas rokottamaan, ja heillä on myös hyvä viikoittainen rokotuskapasiteetti, eli tämä käyttää tämä homma. Ja ministeriössä on nyt syntynyt viikonlopun aikana ratkaisu, tai hallitus on siis tehnyt päätöksen tästä periaatteesta korvata työnantajille työterveyshuollon tekemät rokotukset. Hinnasta kiistellään, ja hinta tietysti riippuu siitä, millä tavalla nämä rokotukset toteutetaan. Joukkorokotusten suunnitelma Oulussa perustuu yhteen suureen ja sitten ehkä kolmeen keskisuureen rokotuskeskukseen. Näitä paikkoja on jo kartoitettu ja niiden niin kuin fasiliteetteja, etenkin tietoliikenneyhteyksien rakentamisen mahdollisuutta, mutta sitten myös sitä ihmislogistiikkaa ja liikennelogistiikkaa. Varmasti rokotuksia tullaan toteuttamaan myös kaikissa hyvinvointikeskuksissa. Ja sitten kun saadaan sellaista liikuteltavaa rokotetta, mitä tämä Pfizerin BioNTech ei nyt valitettavasti ole, niin pystytään myös viemään rokotuksia kotihoidon kautta sinne asiakkaille. Rokotemäärästä riippuen joukkorokotukset tullaan toteuttamaan virka-aikaan tai sitten tarvittaessa 7 päivänä viikossa ja joko normaali työaikaan tai 2 vuorossa. Ja näette tuossa noita arvioituja henkilömääriä niin kuin Oulun populaatioon liittyen. Puheenjohtaja, tässä oli infoni sisältö. Kiitoksia, ja info on otettu vastaan, ja näillä sanoilla avaan Oulun kaupunginvaltuuston kokouksen 1/2021. Ennen kuin mennään esteen ilmoittaneisiin ja kokoukseen kutsutuihin, niin kerron ja kertaan teille muutamia käytännön asioita. Olette suorittaneet ennakko-ohjeissa vastuullenne asetetun laitteidenne ja yhteyksienne testaamisen, ja näin ollen tämä kokous täyttää kuntalain asettamat vaatimukset sähköiselle kokoukselle. Kuntalain edellyttämä ääni- ja kuvayhteys toimii. Olette saaneet ennen kokousta ohjeen tähän sähköiseen valtuustoon, Teams-sovelluksen käyttöön ja valtuustojärjestelmän käyttöön sekä ohjeet sähköiseen henkilöstövaaliin, mikäli joudumme sellaisen suorittamaan. Olette varmasti tutustuneet tarkoin ja huolella näihin ohjeisiin. Mikäli jonkun valtuutetun Teams-yhteys katkeaa ja valtuutetun vastuulla on välittömästi ottaa
Puhelinyhteys Oulun Digin puhelintukeen numeroon 08558 41420. Tämä numero on teillä varmasti talletettuna puhelimenne. Tätä kautta tieto yhteyden katkeamisesta välittyy myös kokouksen puheen johtajalle. Kokousta voidaan jatkaa normaalisti, jos henkilö ei ole yhteydessä Oulun Digin puhelintukeen ja kokous on muutoin päätösvaltainen. Puheenvuoropyynnöt sähköisessä kokouksessa pyydetään vain ja ainoastaan valtuustojärjestelmällä. Teamsin SAT-toimintaa ei käytetä tässä kokouksessa mihinkään muuhun kuin työjärjestyspuheenvuoron pyytämiseen, eikä sinne jätettyjä puheenvuoropyyntöjä eikä muitakaan kirjoituksia huomioida. Työjärjestyspuheenvuoro pyydetään kirjoittamalla Teams-kenttään sana työjärjestys ilman perusteluita tai muita kirjoituksia. Valtuustojärjestelmän kautta ilmoitetaan läsnäolo ja järjestetään mahdolliset äänestykset. Puheenvuoron saaneelle valtuutetulle annetaan kokouksen puheenjohtajan toimesta mahdollisuus avata itse puheenvuoronsa aluksi mikrofoni sekä kamera. Puheenvuoron päätyttyä mikrofoni on mykistettävä ja kamera suljettava. Valtuutetun yksittäisen puheenvuoron maksimipituus on 3 minuuttia. Tulen sanomaan 10 sekuntia ennen puheenvuoron päättymistä. Aika ja 3 minuutin kohdalla päättyy, jolloin tekninen sihteeri mykistää mikrofonin. Valtuutetun mikrofoni mykistetään aikarajan täytyttyä ja valtuutettu voi jatkaa puhettaan seuraavassa puheenvuorossa, mikäli otsikon aiheesta jäi sanottavaa. Lisäksi valtuutetun mikrofoni voidaan mykistää, jos hän ei noudata puheenjohtajan antamia ohjeita. Sähköisessä kokouksessa noudatetaan muutoin normaalia kokousmenettelyä soveltuvin osin. Myös sähköisessä kokouksessa puheenjohtajalla on normaalit kuntalain ja hallintosäännön mukaiset oikeudet ja velvollisuudet pitää järjestystä yllä. Mikäli valtuutettu ei noudata annettuja ohjeita tai muutoin toiminnallaan häiritsee kokousta, puheenjohtajalla on varoituksen annettuaan oikeus ja velvollisuus poistaa valtuutettu kokouksesta, joka tapahtuu katkaisemalla kyseisen valtuutetun Teams-yhteys. Huomioi, että tämä koskee sekä puheenvuoroja että chat-kanavaa. Hyvä käytös ja eettisten ohjeiden noudattaminen kuuluvat kaupunginvaltuuston kokouksiin. Puheenvuoroja käytämme vain käsiteltävänä olevista aiheista, asioista. Puheenvuoron saaneen valtuutetun on pysyttävä käsiteltävänä olevassa asiassa koko puheenvuoronsa ajan. Jos hän poikkeaa siitä, on puheenjohtajan kehotettava häntä palaamaan asiaan. Jos puhuja ei noudata huomautusta, puheenjohtajan on kiellettävä häntä jatkamasta puhettaan. Tämä tapahtuu mykistämällä valtuutetun mikrofoni. Valtuustoaloitteiden jättäminen tapahtuu sähköisessä kokouksessa lähettämällä aloite sähköpostitse kokouksen sihteerille Tuomas Möttöselle osoitteeseen tuomas.mottonen@ouka.fi. Mikäli valtuustoaloitteen lähettäminen ei jostain syystä onnistu sähköpostilla, tulee pyytää työjärjestyspuheenvuoro ja kertoa siitä. Jos joku saapuu tai poistuu kokouksesta kesken, hänen tulee ilmoittaa siitä välittömästi sähköpostitse kokouksen sihteerille Tuomas Möttöselle. Mikäli sähköpostin lähettäminen ei onnistu, voi pyytää työjärjestyspuheenvuoroa.
ja kertoa tulleensa paikalle ja tai poistuvansa. Hallintosäännön mukaan kokouksesta poistuva tai sinne kesken tulevan on ilmoitettava asiasta kokouksen sihteerille eli Tuomas Möttöselle. Tämä ilmoitusvelvollisuus on erityisen tärkeää sähköisessä kokouksessa, jotta tiedämme jonkun poistuneen kokouksesta, emmekä luule yhteyden katkenneen. Näiden ohjeiden myötä mennään esteen ilmoittaneisiin ja kokoukseen kutsutuihin. Sihteeri, olkaa hyvä. Esteen ovat ilmoittaneet valtuutetut Jaana Isohätälä, Satu Haapanen, Janne Heikkinen, Jarmo Husso, Marilina Talvitie ja Minna Ooman-Toivio. Tilalle on kutsuttu varavaltuutetut Pia Alatorvinen, Salla Kangas, Anna Rounaja, Johanna Koskelainen, Maarit Sihvonen ja Pekka Simo. Nimet luettu ja kirjattu. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Suoritamme nimen huudon. Kirjautukaa valtuustojärjestelmään ja painakaa 1. Eli kirjautukaa valtuustojärjestelmään ja oma nimi ja sisälle ja painakaa 1. Maarit Sihvonen, Niilo Heinonen. Maarit Sihvonen, Niilo Heinonen. Ryhmän puheenjohtaja, olkaapa yhteydessä näihin. Kirjaudutaan valtuustojärjestelmään. Maarit Sihvonen, Niilo Heinonen. Valtuustoryhmän puheenjohtaja Sami Pikkuaho, olkaa yhteydessä. Niilo Heinonen, Maarit Sihvonen. Niilo Heinonen, Maarit Sihvonen. Thank you.
Ja Maarit Sihvonen puuttuu sieltä vielä. Eli Maritilla pitäisi olla uusi linkki. Mitä hän sanoi, että menee 10 minuuttia? Ei, ok, menee kuten 10 minuuttia. Okei. Tuomas. Parit Sihvonen ilmoittaa, että menee 10 minuuttia. Hän tulee sitten kesken kohdalla. Joo. Selvä, ja kiitoksia, ja siellä on valtuutettu Sihvonen ilmoittanut, että menee 10 minuuttia vielä, että pääsee järjestelmään, joten mennään eteenpäin. Eli kokouskutsu on julkaistu kaupungin internetsivulla sekä yhteisessä tietoverkossa 20. päivä tammikuuta 2021 ja toimitettu valtuutetuille 21.2.2021. Kun kokouksessa on saapuvilla 66 valtuutettua ja kutsu on julkaistu kuntalain sekä hallintosäännön mukaisesti, esitän, että koska ei ole pyydettyjä puheenvuoroja, niin totean kokouksen laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Eli ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten näin on päätetty. Valitaan pöytäkirjan tarkastajat. Pöytäkirjan tarkastus tapahtuu joko fyysisesti Oulun kaupungin konsernihallinnon toimitiloissa osoitteessa Isokatu 9 neljännessä kerroksessa tammikuun 28. päivänä 2021 kello 14 jälkeen tai sähköisesti pöytäkirjan valmistuttua. Päätöksenteon asiakirjat palvelut lähettää sen puheenjohtajalle ja tarkastajille hyväksyttäväksi sähköpostilla ja tarkastaja kuittaa hyväksyntänsä sähköpostitse viipymättä. Jos hyväksyjällä on käytössä ouka.fi sähköpostiosoite, niin hyväksyntä tehdään sitä käyttäen. Ja hyväksymiset liitetään pöytäkirjaan ja pöytäkirjan tarkastusvuorossa on valtuutetut Sari Halonen, mikki auki, sopiiko? Valtuutettu Sari Halonen, onko mikki auki? Sopii. Sari Halonen, Anne-Mari Takkula, sopiiko? Mikki auki. Anne-Mari, sinun pitää itse avata mikrofoni. Sopii. Sopii. Eli pöytäkirjan tarkastajiksi valittiin Sari Halonen ja Anne-Mari Takkula. Pöytäkirjan tarkastajat toimivat myös tässä kokouksessa tarvittaessa ääntenlaskijoina. Työjärjestyksen hyväksyminen. Keskustelu alkaa. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, keskustelu päättyy, joten lähetetty esityslista hyväksytään kokouksen työjärjestykseksi. Mennään asiakohtaan numero 1.
Hanna Sarkkinen jätti 29.9.2020 valtuustokyselyn työehtojen toteutumisesta ostopalveluissa. Konsernihallinnon kehittämispäällikkö VS Krista Piippo ja strategiapäällikkö Kari-Pekka Krunkvist vastaavat valtuustokyselyyn valtuuston kokouksessa. Krista Piippo, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja hei kaikille. Eli Krista Piippo ja toimii Oulun kaupungin kehittämispäällikkönä ja vastuualueena on hankintojen ohjaus ja kehittäminen. Ja jaanko tästä nyt sen materiaalin vai jaatteko te sieltä? Kuka jakaa? Voin jakaa kyllä tästä. Joo, ei kyllä jakakaan, joo, ehdottomasti ei täällä. Ei ainakaan puheenjohtaja jaa. Okei, eli olisikohan tuossa? Työtilas. Pieni hetki. Eli vastaus valtuustokyselyn työehtojen toteuttamisesta ostopalveluissa. Valtuutettu Hanna Sarkkinen on huolissaan heikossa työmarkkina-asemassa olevien henkilöiden riistosta ja alipalkkauksesta. Valtuustokyselyssä ilmenee, että hän on huolissaan väärinkäytöksistä, ja josta kärsii työntekijöiden lisäksi muut rehelliset yrittäjät ja laajemmin katsoen koko yhteiskunta. Ja tämä kysely on kaksitasoinen, eli miten me varmistetaan, että palvelun tuotannossa noudatetaan lakeja työehtosopimuksia, ja sitten mitä tehdään, mitä Oulun kaupunki tekee, jos tällaisia väärinkäytöksiä ilmenee. Eli Oulun kaupungissa varmistetaan kahdella eri tasolla, että lakeja työehtosopimuksia noudatetaan. Eli ihan ensimmäisenä siinä kilpailutuksen yhteydessä ennen kuin sopimus tehdään. Eli kaikissa Oulun kaupungin yli 9000 euron hankinnoissa osallistujilta pyydetään selvitykset tilaajavastuulain mukaisista velvoitteiden hoidosta. Ja täällä torjutaan harmaata taloutta ja varmistetaan työehtojen noudattamista työmarkkinoilla. Eli sopimuskumppani, tuleva sopimuskumppani hoitaa selvitykset toimittamalla muun muassa työtodistuksen työntekijän eläkevakuutuksen ottamisesta ja eläkevakuutusmaksujen suorittamisesta. Selvitykset työhön sovellettavista työehtosopimuksesta tai keskeisistä työehdoista, selvitykset työterveyshuollon järjestämisestä ja todistukset työtapaturma- ja ammattitautilain mukaisen vakuutuksen ottamisesta. Ja näitä sopimuskumppaneiden velvoitteiden hoitoa seurataan koko sopimuksen keston ajan, ja sopimuksen toteuttamisen seurannasta vastaa sen sopimuksen tehnyt toimiala kautta liikelaitos. Ja tuossa kysymyksessä oli nostettu muun muassa rakennushankkeet, ja nehän meillä on vielä niin kuin erityistarkkailun alla, eli rakennushankkeessa rakennuttaja, päätoteuttaja ja yksittäinen työnantaja on velvollisia huolehtimaan, että jokaisella työmaalla työskentelevällä on työmaalla liikkuessaan näkyvillä henkilön yksilöivä kuvallinen tunniste ja siinä veronumero, joka on merkitty verottajan veronumerorekisteriin. Ja työmaalla on myös oltava luettelo työmaalla, kaikista työmaalla työskentelevistä henkilöistä ja urakoitsijoista. Ja nämä koskee niin pääurakoitsijaa kuin aliurakoitsijaakin. Ja lisäksi ulkomaalaisten työntekijöiden työsuhteen ehdot, kuten palkkaus, on oltava täsmälleen samat kuin muillakin Suomessa työskentelevillä. Ja lisäksi meillä on Oulun kaupungissa sopimuksissa aina bonus- ja sanktioehdot ja sekä tietysti sopimuksen irtisanomislausekkeet. Ja nämä velvoitteet koskevat myös alihankintaa. Ja sitten jos mennään tähän kysymyksen toiseen osaan, eli mitä Oulun kaupunki tekee, jos ilmenee, että sen ostamien palveluiden tuotannossa ilmenee työntekijöiden riistoa, alipalkkausta tai muuta väärinkäytöstä. Eli se riippuu sen väärinkäytöksen tasosta, miten me toimitaan.
mutta ja tietysti sopimuksen sisällöstä myöskin. Eli mikäli siinä kilpailutuksen aikana, kun me pyydetään näitä tilaajavastuulain mukaisia selvityksiä, niin jostain syystä niitä ei toimiteta tai ne on puutteellisia, niin se tarjous hylätään jo kilpailutuksen aikana. Jos sopimuksen aikana tulee väärinkäytösepäilyksiä, niin niistä aina huomautetaan ja totta kai pyydetään selvitys, että miksi näin ja onko näin tämä asia. Ja sitten jos asiassa on jotain huomautettavaa, niin sitten pyydetään sitä korjausta, että korjataan tämä rike. Ja me käytämme myös mahdollisia sopimussanktioita ja jos tämä sopimusta ei noudateta, niin sopimus irtisanotaan. Mutta sitten jos on oikein vakavia väärinkäytöksiä, eli meille ilmoitetaan ja niin kuin todennetaan, että rikotaan oikeasti lakia, niin tietysti siitä tehdään sitten rikosilmoitus. Mutta tässä oli tämä vastaus tähän. Kiitoksia ja nyt on varsinaisella kysymyksen tekijällä mahdollisuus kahteen lisäkysymykseen. Valtuutettu Sarkkinen, olkaa hyvä. Ja valtuutettu Sarkkinen, laittakaa itse sieltä sitten. Joo. Oikein hyvä. Kiitoksia, se Esto vasta nyt poistui. Kiitoksia erittäin paljon tästä kompaktista vastauksesta ja esitän kaksi lisäkysymystä. Kuten varmasti me kaikki hyvin muistetaan, niin valtuusto päätti näistä serviisin ateria- ja siivouspalveluiden yksityistämisestä tämän mun valtuustokyselyn jättämisen jälkeen. Niin mä nyt kysyisin, että miten tässä erittäin suuressa hankinnassa... Valtuutettu Sarkkinen, laittakaa kamera päälle. Aha, selvä. Mä luulin, että se on. Anteeksi. Noniin. Eli miten tässä erittäin suuressa tulevassa hankinnassa varmistetaan työehtojen toteutuminen näissä yrityksissä, ketkä palveluita tuottaa? Me tietää, että esimerkiksi kuntien siivouspalveluissa on ollut väärinkäytöksiä. Eli se on ensimmäinen kysymys. Sitten toinen kysymys on se, että miten tätä näiden lainmukaisten velvoitteiden ja niin kuin asiallisten työehtojen toteutumista valvotaan sopimuksen voimassaolon aikana? Eli miten ihan käytännössä se toteutuu se valvonta? Tai mitä tehdään käytännössä, jos herää epäilys väärinkäytöksestä tai tulee vaikka joku vinkki tai ilmoitus aiheesta? Kiitos. Ja nyt on sitten vastauksia. Olkaa hyvä, Krista Piippo. Kiitoksia. Eli ne on ihan samat oikeastaan toimenpiteet, mitä tuossa käytiinkin läpi. Eli ensin nämä on nämä sopimuskumppaneiden tilaajavastuulain mukaiset selvitykset näiden velvoitteiden hoidosta. Se on se ihan ensimmäinen asia. Eli että siellä on kaikki ne asiat, mitä laki vaatii. Ja sopimuksen aikana, niin tietysti se, kuka sitä sopimusta hallinnoi, niin vastaa siitä, että sitä sopimusta noudatetaan. Eli jos meille tulee joku vaikka vinkki tai muulla tavoin ilmenee, että siellä on epäkohtia, niin siltä sopimuskumppanilta tietysti pyydetään selvitys tästä asiasta. Eli meidän pitää tarkastaa, että he noudattaa sitä sopimusta, mikä on tehty. Ja sitten jos siellä on jotakin väärinkäytös tai tämä väärinkäytösepäily on aiheellinen, niin sitten tietysti käydään neuvottelua, että se korjataan, että miksi on näin tapahtunut, koska siellähän voi olla joku oikeakin selitys siellä taustalla. Ja sitten se pitää korjata ja siitä sitten edetään, mutta jos sitä ei korjata, niin sitten tietysti siitä tulee sanktiota tai se sopimus irtisanotaan. Ja niistä vakavista väärinkäytöksistä, jotka oikeasti rikkoo lakia, niin tehdään rikosilmoitus. Kiitos. Valtuutettu Huikari. Olkaa hyvä. Ja itse mikki auki nyt. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kun tämmöinen asia on nyt nostettu tähän esille, niin
onhan se hyvä valtuutettu ja saa se kokonaisuuskin hallintaa, että kuinka marginaalista ilmiöstä tässä oikeasti on kysymys, että niin kuin käytännössä, että missä määrin ja kuinka paljon niihin suhteessa, vaikka joku prosenttiosuus näistä niin sitten menee niin sanotusti tänne väärinkäytöksen piikkiin, koska epäily on, että aika olematon se on se väärinkäytöksen, mutta onko sitä mitään niin kuin tietoa? Sia ja kehittämisjohtaja VS Krista Piippo, olkaa hyvä. Juuri tästä asiasta keskustelimme ennen tätä kokousta, eli meille ei ole tullut ilmoituksia näistä väärinkäytöksistä lainkaan, ja jos tulisikin, kun tulee, niin kyllähän ne aina selvitetään ne asiat, ja se toimittajalta pyydetään selvitystä siihen asiaan, eli ei ole toistaiseksi ainakaan meille tullut tämmöisiä ilmiantoja. Kiitos, valtuutettu Kalliorinne. Olkaa hyvä. Ja laita itse mikki auki, ole hyvä. Olkaa hyvä. Nyt ei kuulu. Valtuutettu Kalliorinne, laittakaa itse mikrofoni päälle. No niin, nyt on varmaan päällä. On päällä. No niin, arvoisa puheenjohtaja, kiitos hyvästä selvityksestä. Olisin tehnyt tähän vielä yhden kysymyksen. Normaalistihan tilaajan ja viranomaisten lisäksi näitä työehtoja valvoo myös työmarkkinaosapuolet. Ja eli silloin, kun alalla on yleissitova voimassa oleva työehtosopimus, niin työmarkkinajärjestöt eli ammattiliitot ja työnantajaliitot on sitoutunut siihen, että he omissa jäsenyrityksissä, siis työnantajaliitot, huolehtii, että työehtoja noudatetaan ja tietenkin ammattiliitot valvoo niitä omien jäsentensä ja luottamismiesjärjestelmiensä kautta, että ne työehdot yrityksissä toteutuu, mitä on yhdessä sovittu. Mutta tässä on semmoinen yksi hankala kohta, että Suomessa on myös paljon järjestäytymättömiä yrityksiä, ja kun tämä palveluja tuottava yritys ei kuulu työnantajaliittoon, niin on järjestäytymätön yritys, niin sielläpä työehtoja ei samalla tavalla pystykään valvomaan, eli järjestäytymättömiä yritykseen ammattiliiton toimijoilla tai työnantajaliiton toimijoilla ei ole samanlaisia vaikutusmahdollisuuksia eikä samanlaista jalansijaa, niin, ja heidän työehtojen valvontansa jää sitten ainoastaan viranomaisten tilaajien vastuulle, niin olisin kysynyt tässä, että kysytäänkö näissä selvityksissä, kun valitaan yrityksiä, tai onko sillä painoarvoa, että onko yritys järjestäytynyt työnantajaliittoon ja sitä kautta tehnyt työehtojen valvonnan huomattavasti paljon yksinkertaisemmaksi ja helpommaksi kuin mitä se järjestäytymättömissä yrityksissä on. Kiitoksia, ja pyritään nyt valtuutetut seuraavan kerran, kun olette esiintymässä tuolle suurelle yleisölle, niin olette keskellä kuvaruutua. Te ei näy puolipäätä tai toinen silmä, eli pyrkikää sinne keskelle kuvaruutua ja kehittämisjohtaja VS Krista Piippo vastaa tähän Kalliorinteen kysymykseen. Olkaa hyvä. Eli me kysymme kyllä selvitystyöhön sovellettavasta työehtosopimuksesta ja keskeisistä työehdoista, kyllä. Selvä, kiitoksia. Ja nyt tämän puheenvuoron aikana viimeinen mahdollinen kysymyspyyntö sitten tänne, eli puheenvuoropyyntö, ja valtuutettu Teija Ruoka, olkaa hyvä. Voi avata itse mikin, ole hyvä. Avaa. Joo, kiitoksia puheenvuorosta, puheenjohtaja. Tuo Kalliorinteen kommentti koskee noita työnantajien
järjestöihin kuulumista, työnantajajärjestöihin kuulumista, niin minusta se on niin kuin sopimatonta, että sellaista edellytettäisiin kaupungin hankinnoissa. Ei tämmöisiä asioita pidä sekoittaa näihin hankinta-asioihin. Kyllä se, että on sitoutunut tilaajavastuuseen, on toimittanut kaikki dokumentit. Tilaajavastuu nimittäin käsittää sen, että pitää olla kaikki tiedot kaikista työntekijöiden vakuutuksista, yrityksen kaikista taloustiedoista, että asiat on kunnossa, niin kyllä menisi ihan uskomattomaksi tuollainen, että pitäisi ruveta vielä liittymään työnantajajärjestöihin. Kiitos. Kiitoksia. Haluaako... Valtuutettu Lokk työjärjestykseen. Olkaa hyvä. Pankaa mikko auki itse. Joo, mä nyt sain sen auki. Niin mä vaan sitä, että näillä kyselytunneilla, niin silloin kun mä oon esittänyt kysymyksiä, niin mulle sanotaan ei pohjustusta, vaan ainoastaan kysymys, niin miksi Kalliorinne ja Ruokamo saa kertoa niiden juttuja, eikä vain esittää sitä kysymystä, ei muuta. Kiitoksia, ja siellä kehittämisjohtaja VS Krista Piippo, jäikö vielä tuosta Ruokamon kysymyksestä, kommentista? No nämä on, niin kun tämä tilaajavastuulain tarkoituksena edistää näiden yritysten tasavertaista kilpailuja ja työehtojen noudattamista, ja nämä tulee sitten laista nämä selvitykset, mitä me pyydetään näissä hankinnoissa. Kiitoksia, ja Lokan kommentti oli ihan asiallinen, eli tosiaan silloin on kysymyksiä ja ei perusteluita, eli jatketaan ja mennään. Tämä ensimmäinen kysymys on loppuun käyty tässä ja mennään toiseen kysymykseen. Keskustan valtuustoryhmä jätti 29.9.2020 valtuustokyselyn Oulu-Jokivarren osayleiskaavasta, ja täällä on vastaamassa sitten asemakaavapäällikkö Kari Nykänen, yleiskaavapäällikkö Paula Paajanen ja VT-yhdyskuntajohtaja Kaija Puhakka. Ja aloittaa asemakaavapäällikkö Kari Nykänen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, ilmeisesti kuva näkyy ja ääni kuuluu tällä hetkellä. Kyllä. Elikkä vastaan nyt. Valtuustokysely Oulu-Jokivarren maankäytön suunnittelutilanteesta, ja me tehdään sillä tavalla, että ensin aloittaa yleiskaavapäällikkö Paula Paajanen, minä jatkan sitten ja Paula päättää tämän esityksen ja mennään tästä aika rivakalla vauhdilla eteenpäin, ja Paula jatkaa, ole hyvä. Hyvää iltapäivää valtuusto, kuuluuko ääni? Kyllä kuuluu. Eli mennäänpä sitten tähän varsinaiseen esitykseen, eli valtuustokyselyssä tosiaan kysyttiin, että mistä johtuu se, että Oulu-Jokivarren osayleiskaavan alueella kaavoitus ei ole edennyt, ja sitten toinen on näihin monipuolisten asuma-alueiden potentiaaliin liittyvä kysymys, ja lisäksi tässä oli myöskin talousarviokäsittelyssä nostettu esille tämä Oulu-Jokivarren kaavoitus. Ja yksi vastaus varmaan siihen, mistä tämä johtuu, että kaavoitus ei ole edennyt, niin voisi löytyä täältä Oulun kaupunkirakenteen kehityksestä. Oulu-Jokivarren osayleiskaava on hyväksytty vuonna 2007, ja Oulu on ollut silloin hyvin erinäköinen kaupunki kuin tällä hetkellä. Maapinta-ala on ollut sellainen 374 kilometriä. Ja Ylikiminkin kanssa kuntaliitos tuli 2009 ja sitten monikuntaliitos 2013. Ja tässä vaiheessa maapinta-ala oli jo yli 3004 kilometriä, ja näitä jokivarsiakin meillä oli tässä kuntakokonaisuudessa useita. Eli silloin kun Oulu-Jokivarren osayleiskaavaa laadittiin, niin Oulu-Jokivarsi oli meidän ainoa jokivarsi, ja luonteva ajatus oli, että osayleiskaavan jälkeen lähdetään sitten asemakaavoittamaan tätä ainutlaatuista jokivarren aluetta. Osayleiskaavassa keskeinen sisältö ikään kuin rakentui tällaisiin vyöhykeajatteluun, että siellä osoitettiin tiettyjä alueita asemakaavoitettavaksi alueiksi, ne alueet, mitkä oli luontevasti tiheimpiä jo tällä hetkellä tai kaavan laatimishetkellä ja missä oli myöskin palveluita. Ja muuallahan tämä kaava on rakennuspaikkakohtainen.
Eli edelleenkin täällä Oulujokivarren laajalla osayleiskaava-alueella on rakentamattomia uuden asuinrakennuksen rakennuspaikkoja, tuo 111 kappaletta, ja niissä myöskin tuo sivuasuntomahdollisuus. Eli aika vähän on tuota kaavan antamaa mahdollisuutta hyödynnetty myöskin sitten tämmöisenä suorina rakennuslupina. Ja tällä kartalla näkyy hyvin havainnollisesti nämä asemakaavoitettavat alueet ja myöskin tuo priorisointi. Eli silloin ajateltiin osayleiskaavassa, että Madekoskesta aloitetaan, sitten pohjoispuolella Sanginsuu. Tuo Juurusoja ehkä jää vähän niin kuin kyseenalaiseksi, mutta sitten Pikkarala oli vuorossa tuossa seuraavana. Ja tämä sama priorisointi oli sitten kaupungin hallituksessa vuonna 2009, kun päätettiin käynnistää tämä Madekoski ykkösen asemakaavoitus. Eli tämä Madekosken alue siinä vaiheessa ikään kuin jaettiin kahteen palaseen, ja tuo Madekoski ykkönen asetettiin etusijalle. Ja tavallaan se on ihan luontevaa, se kytkeytyy asemakaava-alueisiin ja on lähimpänä keskustaa. Pieni haaste siinä kuitenkin sitten on, koska tuolla alueella kaupungin maanomistus oli aika vähäistä. Ja tässä maanomistuskartta on pohjana, näkyy aika hyvin tämä tilanne, eli Madekosken alueella valtaosa on tätä harmaata, eli yksityisessä maanomistuksessa olevaa maata, ja tuossa likimääräisesti toi Madekoski ykkösen asemakaavahanke, joka oli tosiaan käynnissä 7 vuotta. Ja koko ajan siinä kuitenkin niin kuin töitä tehtiin, eli siellä on tehty maankäyttömalleja, arvioitu niitä kynnyskustannuksia, on tavattu valtava määrä maanomistajia, vuosina 2012-2014 on ollut yli 300 tapaamista, eli kyllä näitä neuvotteluja on käyty ja myöskin näitä selvityksiä tuolle alueelle on laadittu varsin kattavasti. Ja tämän prosessin aikanahan kaupungin valtuusto hyväksyi nämä maapoliittiset linjaukset. Ja palaan niihin tuossa pikkusen myöhemmin. Ja alkoi näyttää siltä, että tällä näin laajalla alueella ei päästä maanomistajien kanssa tällaiseen sopimusratkaisuun asemakaavasta. Ja silloin päätettiin, että rajataan pienemmälle alueelle tämä asemakaava. Ja otettiin tämä Heikkilänsaaren Lukantien asemakaavahanke, ja siitä on yhdyskuntalautakunnan päätös sitten vuodelta 2016, että tällainen asemakaavahanke asetetaan ikään kuin nyt etusijalle. Ja siinäkin on sitten paljon tehty töitä, eli on käyty näitä sopimusneuvotteluja, on pidetty kyselyjä näille maanomistajille ja myöskin tällaisia tilakohtaisia neuvotteluja käyty. Ja tuo asemakaavan luonnos on ehtinyt olla nähtävillä vuonna 2019. Ja paljonhan tästä asiasta myöskin päättäjiä on sitten pitkin matkaa informoitu. Ja tilanne tällä hetkellä näissä maankäyttösopimuksissa näyttää siltä, että siellä ei päästä tämmöisellä maankäyttösopimuksia käyttäen sopuun asemakaavan laatimisesta. Ja tämä on niin kuin nyt maankäyttösopimusneuvotteluja käyneiden YYPin asiantuntijoiden näkemys siitä, että sopimusneuvotteluin ei päästä eteenpäin tuossa asemakaavamuutoksessa. Ja tässä näkyy vielä lyhyesti nämä Oulun kaupungin maapoliittiset linjaukset, jotka valtuusto tosiaan 2014 hyväksyi. Ja tässähän se pääperiaate on se, että näillä sopimuksilla tulisi varmistaa, että hankkeista ei synny kaupungille kustannuksia. Eli asemakaavoitettavilla alueilla nämä toteuttamiskustannukset tulisi sitten sopimuksilla kohdistaa kaavasta hyötyvien maanomistajien kustannuksiksi. Ja tämä on ollut se lähtökohta tuossa Heikkilänsaaren Lukantien asemakaavahankkeessa. Tähän asiaan kytkeytyy sitten nämä kynnyskustannukset, mitä puhuin. Yksi asia on tämä tekninen huolto, eli nämä vesihuoltoverkostot. Tuossa näkyy nykyinen tilanne, ja täällähän Oulujoki on meidän pää
raakavesilähde, niin tuota ollaan pikkusen huolissaan siitä, että Madekoskenkin alueella tuo rakentaminen on nykyiselläänkin aika tiivistä ja tämmöisiä kiinteistökohtaisia järjestelmiä ei sinne enää toivota, ja ELYkin on antanut niin kuin ohjeen, että Madekosken vesihuolto tulisi välittömästi alkaa pohtimaan, että miten se saatetaan kuntoon. Tässä on mitoitustarkastelu ja näitä kustannuksia arvioitu. Tuo aikaisempi laajempi alue vuodelta 2010, siinä on aika iso haarukka. Ja näette, että tuossa tarkempi sitten tuoreempi tästä pienemmästä asemakaavahankkeesta. Ja siinäkin on ajateltu, että ikään kuin tullaan vastaan maanomistajia ja ikään kuin ei täysimääräisesti näitä kustannuksia oltaisi oltu perimässä, mutta kuitenkin sen verran, että katsottiin, että noudatetaan tätä maapoliittisten linjausten määritelmää. Ja tällä Madekoski ykkösosa-alueella niin Oulun vesi on arvioinut, että nämä pelkät vesihuollon kustannukset olisi tuommoinen noin 4,5 miljoonaa euroa. Ja kun heillä on tietyt liittymätaksat, niin noin 10% heidän arvion mukaan näillä liittymismaksuilla he pystyisivät siitä saamaan. Hyvä, kiitos Paula, ja puheenjohtaja, jatkan tästä sitten eteenpäin. Eli katsotaan sitten, mitä vaihtoehtoja olemme tutkineet ja minkälainen olisi meidän esitys jatkotoimenpiteeksi tuon maankäytön suunnittelun suhteen. Mennään vaan seuraavaan kalvoon. Eli kävimme lyhyesti niin kuin arvion siitä, että millä tavalla tuota osa yleiskaavasta johtuvaa pattitilannetta voitaisiin tuolla ratkaista, ja sitten valitsimme niistä tuon nopeimman tavan, eli tuollaisen osa yleiskaavan tarkistuksen, jossa tiettyihin merkintöihin kohdistetaan sitten muutostarpeita. Arvioimme tietysti samalla myöskin vaikutuksia, mitä kukin tämmöinen suunnittelutyökalun käyttö tässä tilanteessa tarkoittaisi. Mennään seuraavaan kalvoon. Eli osa syy siihen, minkä takia tähän valtuustokyselyyn vastaaminen kesti, on siinä, että olemme Paula Paajasen kanssa tavanneet syksyn 2020 aikana useita kyläyhdistysten edustajia ja toimijoita tuolta alueelta, ja olemme halunneet kartoittaa sitä kautta myöskin niitä maankäytön tarpeita ja ajatuksia, mitä nuo kyläyhdistykset ja toimijat tuolla alueella pystyisivät tämän alueen maankäytön edistämiseksi tekemään. Ja niinpä meillä onkin ajatuksena siitä, että voisimme käynnistää nyt Oulujokivarren tämmöisen teknisluonteisen osayleiskaavan tarkistuksen, joka aloitetaan tällä tavalla vuorovaikutteisena, eli avataan oma nettisivu kaupungin sivuille koskien tämän alueen maankäyttö- ja maankäytön prosessin vaiheiden edistymistä teille annettujen infojen jälkeen, ja sen jälkeen ollaan myöskin yhteydessä näihin alueen asukkaisiin ja näihin kyläyhteisöihin, ja yhteistyössä sitten heidän kanssaan pyritään käymään noita suunnitteluhaasteita läpi, ja tietenkin suoritetaan hankekohtainen tiedottaminen liittyen osallisiin tällä kaava-alueella. Ja osayleiskaavan tarkistaminen tehtäisiin siten, että se mahdollistaisi jatkossa erilaisten suunnitteluvälineiden käytön nyt asemakaavoitettavaksi osoitetuilla alueilla. Jos muistatte sen ongelman, niin suuri ongelmahan johtuu siitä, että osayleiskaava määrittelee tietyt alueet asemakaavoitettavaksi ennen kuin niille alueille voidaan rakentaa, ja tällä teknisellä tarkistuksella olisi tarkoitus poistaa tämä velvoite. Ajatuksena on kuitenkin, että muita muutoksia tuohon kaavaan ei tehtäisi. Me voidaan käynnistää tämä kaavahanke välittömästi, ja arvioitu kesto meillä on vuodesta 1,5 vuotta, ja tietenkin mitä nopeammin vuorovaikutuksen kautta pääsemme etenemään, niin sitä nopeammin tietysti kaavahanke etenee. Tämän kaavatyön yhteydessä laaditaan lupaharkintaa ohjaavat mitoitusperiaatteet, ja me voidaan nyt tarkastelun vuoksi tehdä niin kuin näitä vähän osa-alueittain, ja sitten yhdyskuntalautakunta hyväksyy tämän osayleiskaavan tarkistuksen yhteydessä, ja tämän yhteydessä mitoituksen varmistamiseksi ja yhdenvertaisten kohtelun varmistamiseksi maanomistajakohtaan, niin tehdään emätilatarkastelut ja määritellään poikkileikkausvuosi ja mitoitus eri alueilla. Tämä mahdollistaa kuitenkin myöskin ne asemakaavahankkeet tuolla alueella, eli ei suljeta pois sitäkään mahdollisuutta, mutta ajatuksena meillä olisi, että kuitenkin tuo umpikujaan ajautunut Heikkilän saaren Lukantien asemakaavahanke lopetettaisiin, koska edellytyksiä ei ainakaan maiden mittauksen puolesta tämän hankkeen jatkamiselle ole. Ja meillä on tullutkin muutamia yhteydenottoja muutamien alueiden niin kuin mahdollisista kaavallisista etenemisistä. Mennään vaan seuraavaan kalvoon.
Ja sitten meillä on käytössä vielä semmoinen suunnittelutyökalu kuin alueellinen suunnittelutarveratkaisu, jota olemme käyttäneet ainakin 3 osa-alueella Oulussa. Eli tämä voidaan käynnistää soveliaille alueille, alueellisen suunnittelutarveratkaisun laatiminen, ja myöskin tämä voidaan hyväksyä osa-yleiskaavan tarkistuksen yhteydessä. Ranta-alueella tätä tietenkään ei voida tätä käyttää. Tuossa näkyy sitten kalvon alareunassa tuo alustava aikataulu, eli tuo osa-yleiskaavan tarkistus lähtisi käyntiin heti. Samanaikaisesti voimme valmistella mitoitusperiaatteet, näitä on jo alettu pohtimaankin. Samanaikaisesti voidaan myöskin valmistella alueellista suunnittelutarveratkaisua, mikäli tätä jollakin alueella kannattaisi käyttää, sekä myöskin edistää asemakaava jo limittäin osa-yleiskaavan tarkistuksen kautta sillä tavalla, että kun tuo osa-yleiskaava on sitten lainvoimainen, niin myöskin asemakaavahanke on, voidaan välittömästi käynnistää, ja suunnitteluratkaisut sitä vartenkin on olemassa. Mennään seuraavaan kalvoon. Ja mitä tuo sitten käytännössä tarkoittaa? Elikkä käytännössä poistetaan osa-yleiskaavasta ohjeelliset asemakaavoitettavien alueiden rajaukset, mitkä näkyy punaisella pistekatkoviivalla tuossa kartassa, ja poistetaan asemakaavoitettavaksi osoitettujen alueiden kyläaluemerkintöjen kaavamääräyksestä velvoite asemakaavoittaa nuo alueet. Ja ajatuksena meillä on, että tätä tarkastelua ei ulotettaisi laajemmalle kuin tässä näkyvät punaisella katkoviivalla rajatut alueet, koska silloin tuo keskustelu tuolla alueella leviää, emmekä voi mitenkään varmistaa, että tuo kaavahanke pysyy ajallisesti hallussa. Mennään seuraavaan kalvoon. Tässä vielä lopuksi haasteita, mitä tuon alueen maankäyttöön edelleenkin liittyy, eli Paula tuossa jo sivusikin omassa esityksessään. Vesihuoltoon liittyy haasteita, joita meidän pitää tarkastella tämän kaavahankkeen yhteydessä. Meidän täytyy myöskin pohtia, millaiset mitoitusperiaatteet saadaan tuonne, kuinka kohdellaan maanomistaja tasapuolisesti. Sitten täytyy pohtia rakentamisen määrää. Pystytäänkö tuo pitämään tuo rakentamisen määrä sellaisena, että velvoite asemakaavan laatimiseen ei ylittyisi tuolla alueella, ja saavatko kaikki rakentamispaikkoja, tai oikeastaan täytyy sanoa, että kaikki eivät tule saamaan rakentamispaikkaa tälläkään menettelyllä, että täytyy varmistaa se, että kohtelu on tasapuolista ja soveliaimmille alueille me voidaan osoittaa näitä rakentamispaikkoja. Sitten tietysti kaikki tämä edellyttää meiltä resurssointia vuorovaikutukseen ja kaavatyöhön. Mennään eteenpäin. Joo, sitten vielä lopuksi tähän monipuolisen asumisen mahdollisuuksiin, miten Oulun kaupunki niitä edistää. Tässä on kartta, joka katsoo vähän taaksepäin, eli 2000-luvun toteutuneita rakennuksia asemakaavoitetun alueen ulkopuolelle, ja nähdään, että mahdollisuuksia on ollut, koska rakentumista on oikeastaan tasapuolisesti joka puolella Oulua niin toteutunut 2000-luvun aikana, ja myöskin tuolla Maikkulan ja Sanginsuun alueilla on jonkun verran vuosittain, näkyy tuossa alapalkissa niin kuin nuo määrät vuosittain. Ja periaatteessahan osa-yleiskaava on meillä se väline, jolla näille rakentamispaineisille kyläalueille halutaan sitä asumista ohjata nimenomaan sinne hyville rakentamisen sijainneille ja näille kyläalueille. Ja parhaillaankin on meillä 2 osa-yleiskaavaa vireillä. Tuo Jokikylähän on teillä tänään siellä asialistalla hyväksyttävänä. Ja Kiimingin Alakylä, Tirikylä, Haipuskylä, Hanhiperä osa-yleiskaava todennäköisesti tässä aika pian kevään mittaan sitten uudelleen ehdotuksena nähtäville. Ja suunnittelutarveratkaisuita tosiaan voidaan laatia, niin kuin Kari sanoi, me on 3 alueelle tehty tämmöinen alueellinen suunnittelutarveratkaisu täysin kaupungin toimesta ja kustannuksilla, eli maanomistajillehan tämä on helpotus, he voi hakea tämän perusteella suoran rakennusluvan. Ja muun muassa tuonne Huttukylään, kun siellä osa-yleiskaava ajautui vaikeuksiin, niin mehän tehtiin sitten tällainen alueellinen suunnittelutarveratkaisu, 31 uutta rakennuspaikkaa mahdollista. Tähän mennessä kyläläiset ei ole vielä näitä hyödyntäneet, eli yhtään lupahakemusta sinne ei ole tullut. Ja tietenkin sitten yksittäistapaukset, niin maankäyttö- ja rakennuslain mukaan edellytysten täyttyessä voidaan myöntää. Ja tässä näkyy vielä kartalla meidän osa-yleiskaavojen mahdollisuudet, eli rakentamattomat pysyvän asumisen rakennuspaikat, viime vuoden tietoa, mutta kuitenkin vajaa 500 rakennuspaikkaa, ja monessa osa-yleiskaavassahan on tämä sivuasuntomahdollisuus, eli
mahdollisuuksia on, mutta se on tietenkin huomattava, että nämähän on yksityisessä omistuksessa, eli kaupungilla ei ole tavallaan välineitä sitten suuntaan tai toiseen ohjelmoida sitä toteutumista, vaan se riippuu sitten maanomistajien tahtotilasta myydä näitä tai lähteä toteuttamaan asumisen hankkeita. Ja tuolla vielä näkyy myös nuo vireillä olevien osayleiskaavojen määrät. Alakylässä tulee suoraan rakennuspaikkakohtainen osittain, siellä on 105, ja tuossa Jokikylän kaavassa laskennallisesti 55 paikkaa. Ja nyt on vastattu, ja olisi lyhyen terävien kysymysten aika, ja kun on tämän valtuusto kyselyn on jättänyt keskustan valtuustoryhmä, niin keskustan valtuustoryhmän puheenjohtaja valtuutettu Kolmonen aloittaa kysymykset. Eli Kolmosella on mahdollisuus kahteen lisäkysymykseen ja muilla sitten yhteen. Ja tämän ensimmäisen puheenvuoron aikana kaikki puheenvuoropyynnöt tähän kohtaan. Valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Laita mikki auki. Niin, arvoisa puheenjohtaja, tässä oli ensimmäisenä allekirjoittajana valtuutettu Nikula, joka tekee kaksi kysymystä, mutta oli minullakin kysymys siihen ja ajattelin sitä, että saadaanko me nyt, jos se pysäytetään se asemakaavan jatkaminen, niin saadaanko niitä suunnittelutarve ratkaisuja sitten niin nopeasti siellä liikkeelle. Tämä oli minun kysymys, mutta valtuutettu Nikulalla on kaksi kysymystä. Kiitoksia, ja pyydän asiantuntijoita kirjaamaan kysymykset ylös ja vastataan sitten, kun kaikki puheenvuorot on käytetty. Eli tuo ensimmäisen eli kolmosen puheenvuoron aikana viimeiset puheenvuoropyynnöt, eli enempää tähän ei enää oteta. Eli valtuutettu Nikula, kaksi lisäkysymystä. Olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja ja kiitoksia tästä vastauksista. Odotukset oli korkealla, kun tämähän tosiaan esitettiin jo silloin syyskuussa. Ja näinhän tässä lopussa näitä ratkaisujakin tuli. Toivottavasti niillä päästään. Mutta oikeastaan Kolmonen esitti vähän sinne päin, mitä aikoin tarkentaa. Olin sen näkevinä, niin sen mahdollisen vastauksenkin, mutta kuinka pian voidaan odottaa konkreettista etenemistä näillä uusilla keinoilla, uusilla askelilla. Siellä vilahti minun mielestä 1-1,5 vuotta, mutta tarkoittiko se nimenomaan sitä, että näillä uusilla esitellyillä vaihtoehdolla päästäisiin siihen vaiheeseen, että jossakin päin menee kuokka maahan. Sitten se toinen kysymys, aika simppeli ammattilaisille, mutta siellä vilahti se, että ranta-alueella ei voida hyödyntää tuota alueellista suunnittelutarve ratkaisua, niin kuinka laajalle se ranta-alue yltää. Siinä mainittiin myös Pikkarala, mikä sinällään rannan läheisyydessä sijaitsee monet alueet, mutta kuinka laajalle se ranta-alue sinne sijoittuu. Kiitoksia. Ja kuten sanoin tuossa äsken, että niin ne puheenvuoropyynnöt pyydettiin silloin ensimmäisen puheenvuoron aikana, eli olkaapa herkkänä siellä. Eli ei enempää puheenvuoropyyntöjä tähän kohtaan. Valtuutettu Pikku Aho, olkaa hyvä. Ja kiitoksia puheenjohtaja ja kiitoksia myöskin esittelijöille tästä paketista. Tässä alkaa vaikuttaa siltä, että tässä on jo nyt vähän niin kuin tekemisen meininki ja hyvää näin, koska tämä on ollut ikävästi holdissa tämä homma ja kysynyt siellä alueen ihmisiltä kyllä kärsivällisyyttä. Mun kysymys on se, että kun tuossa puhuttiin sitä vuorovaikutuksesta, joka on äärimmäisen tärkeää tässä projektissa, niin millä tavalla se tullaan käytännössä hoitamaan, että alueen edustajien kanssa se keskustelu on jatkuvaa ja miten sitä on ajateltu niin kuin käytännössä tässä nyt ihan lähitulevaisuudessa hoitaa? Kiitos. Valtuutettu Vuorio, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja ja suuret kiitokset Kari Mikäselle ja Paula Paajaselle. Ja kuulun myös niihin, jotka on ihmetellyt, että miksi nämä Oulujokivarren kaavoitukset ei etene, mutta tuo on vähitellen auennut tästä kaikista lainsäädäntörajoituksista, mitä siinä on. Ja nyt tämä esitys, mitä oli, niin on tosi lupaava, että
meillä on monia työkaluja, joiden kautta voidaan edetä, ja tuotiin myös muita näkökohtia, kuten vesihuolto ja viemäröinti ja vastaavat tässä esille. Mutta kysymyksenä olisi se, että kun tässä joka tapauksessa suunnittelutarveratkaisut on yksi työkalu, niin minkälaisia ovat ne tapaukset, kun niitä hylätään verrattuna niihin, jotka hyväksytään, koska vaikka hylkäyksiä ei ehkä ole hirveästi, niin niitä kuitenkin on, niin mitkä on ne rautalangasta väännettynä nämä tekijät, ja onko niissä mitään tehtävissä sitten tämmöisen aloitan kannalta, vai onko se vaan suoraan jostakin pinta-alakysymyksistä tuleva? Tällaista kysyisin, kiitoksia. Ja valtuutu Simon, olkaa hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, muut kuulijat. Kaupungin tulee olla ihmistä varten, ei byrokratiaa varten, ja perustuslainkin mukaan kansalaisilla on oikeus valita oma asuinpaikkansa. Kysynkin, että miten jatkossa varmistetaan, että niin nykyiset kuin uudetkin oululaiset voivat rakentaa eri kyläalueille silloin, kun tarve on, ei vuosien tai vuosikymmenten odottelun jälkeen. Tämä on täysin kohtuuton tällaiset odottamiset, mitä nyt on ollut. Ei pelkästään vaan Oulun jokivarressa, vaan myös muilla kyläalueilla. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Parkkinen, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Kysyisin tästä emätilaratkaisusta. Mielestäni siinä on se kateuskerron aika suurella, näyttelee suurta roolia. Ja asemakaavalla se olisi saatu poistettua. Millä tavalla tämä kateuskerroin saadaan poistettua nyt sitten tässä uudessa suunnitelmassa, jos perheessä on 4 lasta, 3 saa rakennusluvan ja 1 jää ilman? Mielestäni se ei ole reilua eikä tasavertaista kohtelua. Kiitos. Kysymys tulikin siihen, ja valtuutettu Heinonen, viimeinen kysymys tähän kohtaan. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kuva. Näkyykö kuva? Ei ilmeisesti. Sammu valot. Toimiiko nyt? Kyllä. Taitaa toimia. Virkamiehet olisi kysynyt, että onko ymmärtänyt oikein, että asemakaavoitus olisi ollut kuitenkin sellainen työkalu, joka olisi ollut sekä alueen maanomistajille että kaupungille edullisempi, eli onko niin, että yleiskaavalla eteneminen ei mahdollista yhtä tiivistä rakentamista kuin asemakaava työkaluna. Tiivis rakentaminenhan olisi sekä näille maanomistajille että kaupungille taloudellisempaa. Sinänsä toki hyvä, että tähän on löytynyt nyt tämmöinen vaihtoehtoinen ratkaisu, jos se kun on käynyt selväksi, ettei tämä asemakaavoitus ainakaan Heikkilän saaressa tule kysymykseen maanomistajien vastustuksesta johtuen. Kiitoksia, ja keskustelu päättyy, ja nyt on vastausten aika. Asiantuntijat, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, jos mä vaikka aloitan tuosta ja Paula Paajanen sitten täydentää vastausta. Eli jos lähdetään tuolta takapäin, eli Heinosen ajatus siitä, että onko asemakaava edullisempi tiiveyden suhteen, niin varmasti juuri näin on, että asemakaavalla päästään tiiviimpään yhdyskuntarakenteeseen, mutta toisaalta alueen kyläyhdistykset ovat tuoneet myöskin esille näkemystä siitä, että he haluavat säilyttää maaseutumaisen ilmeen, eikä heille se rakentamisen tiiveys ole toistaiseksi ollut niin kuin merkittävä. On tietenkin selvää, että kaavaprosessi edetessä niin erilaisia toiveita rakentamisen tiiveydestä varmasti meille esitetään. Sitten Parkkisen kysymyksen emätilamitoituksesta, niin tavallaan meillä täytyy olla, että maankäyttö on yhdenvertaista kohtelua kaikkia asukkaita kohtaan, niin meillä täytyy olla joku sellainen menettely, millä tämä yhdenvertainen kohtelu varmistetaan. Ja hallinto-oikeudessa koeteltu menetelmä on emätilaperiaate, joka tietenkin mahdollistaa sitten erilaisia mitoituksia sen emätilatarkastelun pohjalta, eli tavallaan jonkunlainen yhteisesti hyväksytty mitoitusperiaate, miten niitä rakennuspaikkoja jaetaan siten, että kaikki tulevat yhdenvertaisesti kohdelluksi. Sitten jos mennään Vuorion kysymykseen siitä, että millä perusteella tämmöinen suunnittelutarveratkaisu tehdään, niin se on käytännössä juuri tällaisen mitoittavan periaatteen pohjalta tehty tarkastelu. Se on käytännössä oikeusharkintaa, ei mitään tarkoituksenmukaisuusharkintaa, eli jollekulle syntyy emätilatarkastelun pohjalta rakentamispaikka tai sitä ei synny. Tähän johtaa niin kuin tilan koko, ja paljonko siitä tilasta on aikaisemmin jaettu pienempiä tiloja. Tarkastelu viedään tiettyyn poikkileikkausvuoteen, jota voidaan sitten niin kuin eri kaavoissa
siirtää erilaiseen vuoteen. Yleensä ne tarkastelun poikkileikkausvuodet tulee jostakin maankäyttö- ja rakennuslakiin tehdystä tarkennusvuodesta. Sitten Pikkuaho kysyi tästä vuorovaikutuksesta. Eli vuorovaikutusta tietysti hoidetaan kaavaprosessi ihan jo lakisääteisesti joka ainoassa kaavavaiheessa, ja mikään ei estä meitä tekemästä niin kuin laadukkaampaa vuorovaikutusta, kuten tässä tilanteessa on jo tehty. Uskon, että yleiskaavapäällikkö on ollut jo yhteydessä alueen kyläyhdistyksen yhteysmiehiin, ja me voidaan edelleenkin yhteistyössä heidän kanssaan pohtia sitten niitä erilaisia keinoja, jotta tuo vuorovaikutus pysyy koko kaavahankkeen hyvin yllä. Täytyy muistaa, että tämä normaali kaavahanke, jossa tulee sitten aikanaan myöskin kaavahankkeen edessä ristiriitaisia näkemyksiä, joita me sitten parhaan kykymme mukaan yritämme yhteen sovittaa. Tuohon ranta-alueen ulottumisesta voi vastata Paula Paajanen, ja sitten ensimmäinen kysymys oli siinä, että pystytäänkö suunnittelutarve ratkaisuja myöntämään, jos tuo kaavahanke keskeytetään, niin käytännössä asemakaavoitettavaksi tarkoitetulla alueella ei pystytä myöntämään, koska meillä täytyy sitä ennen olla ne mitoitusperiaatteet päätettynä näille asemakaavoitettaville alueille, joilla nyt on suunnittelutarveratkaisuja pystytään sitten myöhemmin muodostamaan. Tässä oli ehkä minun osuuteni. Paula Paajanen voi täydentää, hän tietää paljon laajemmin näistä kysymyksistä. Ole hyvä, Paula. Oli jo tässä vaiheessa ihan riittävästi, eli meillä on aikaa kulunut noin 1,5 tuntia, eli kiitoksia näistä vastauksista, ja mennään kolmanteen kysymykseen. Eli valtuutettu Pekka Aittakumpu jätti 10.1. valtuustokyselyn. Oulun kaupungin luistelukenttien ja ulkokaukaloiden luokittelu ja luokittelu eri hoitoluokkiin, ja sivistys- ja kulttuurijohtaja Mika Penttilä ja ulkoliikuntapäällikkö Mika Puolitaivalla vastaavat valtuuston kyselyyn valtuuston kokouksessa. Ja johtaja Penttilä, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, luisteluolosuhteet, liikunta, ulkoliikunta ylipäätään on ollut merkittävässä roolissa tänä korona-aikana, ja me ollaan tällä hetkellä tilanteessa, jossa olosuhteet on erinomaiset, voisiko näin sanoa. Mutta toki myönnämme, että tuossa vuodenvaihteen tietämillä tilanne oli haastavaa, koska vielä joulun alla vettä tuli aika tavalla ja myöskin lunta oli vähän. Mutta meillä on tässä valtuustokysely ja meidän ulkoliikuntapäällikkö Mika Puolitaival lähtee konkreettisesti niihin vastaamaan. Ole hyvä, Mika. Kiitos. Ja herra puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, eli lähdetään käymään vastauksia läpi. Eli ensimmäisenä kysymyksenä meidän hoitoluokitusta. Eli meidän suorituspaikat, kentät on pääsääntöisesti keskitettynä. Eli laita kamera päälle, jos löytyy. Ja sovitetaan pää vielä ruutuun, niin menee hyvin. No niin, mahtuu pääkuvaan. Okei. Eli meidän kentät ja suorituspaikat on keskitettynä liikuntaurheilukeskuksiin tai sitten myös niin hajautetusti eri asuinalueille lähiliikuntapaikkana. Useimmat kentät on tämmöisiä yleiskenttiä, joilla voi liikkua monella eri tapaa ja harrastaa sitten myös monia eri lajeja. Talvikäytössä kentät on pääsääntöisesti luistelua ja jääkiekkoilua ja palloilua varten. Korkeimpaan laatuluokkaan näitä on 7 kappaletta, kuuluu stadiontasoiset, kilpaurheiluedellytykset täyttävät ja monipuoliset liikunta-alueet. Näillä kentillä on pelejä, harjoituksia, koululaiskäyttöä päivittäin. Luistelu- ja jääkiekon osalta näitä on Raksilan Pateniemen tekojäät sekä urheilukeskukset, joissa on liikuntapaikanhoitaja miehitys. Toiseen laatuluokkaan kuuluu 23 kappaletta hyvätasoista liikunta- ja urheilukeskusta. Ne tarjoavat hyvätasoiset harjoitusmahdollisuudet urheiluseuroille ja omaa toimiliikkuille. Tarvittaessa ne soveltuvat myös kilpaurheilukäyttöön.
Laatu- ja hoitoluokan kakkoskentillä on pelejä ja harjoituksia lähes päivittäin. Lisäksi niillä on koululaiskäyttöä useita kertoja viikossa. Luistelun ja jääkiekon osalta näitä urheilukeskuksia on urheilukeskukset, joissa on liikuntapaikanhoitaja miehitys. Kolmanteen ja neljänteen hoitoluokkaan, eli kolmanteen kuuluu 65 kappaletta kenttiä ja neljänteen 11 kappaletta kenttiä. Nämä ovat niin sanottuja muita kenttiä. Kentät on niin kuin lähinnä pääasiassa lähiliikuntapaikkoja, sekä ne on pääosin koulujen, päiväkotien ja kuntalaisten vapaassa käytössä. Luistelu ja jääkiekon osalta näitä ovat niin kaikki koulujen kentät. Ja kolmas- ja nelosluokan hoitoa, kunnossapitoa hoidetaan niin sanotulla kiertävällä urakoinnilla, eli näissä ei ole paikalla olevaa liikuntapaikanhoitaja miehistöä hoitamassa kunnossapitoa. Prosenttiosuuksia voi katsoa sillä, että ykkösluokan korkeimman luokan suorituspaikkoja on meillä 7%, kakkosluokassa 22%, kolmannessa luokassa 61% ja neljännessä luokassa 10%. Sitten kysymys, toteutuuko hoitoluokituksessa alueellinen tasa-arvoisuus ja yhdenvertaisuus niin, että lapsilla ja nuorilla asuinalueesta riippumatta mahdollisuus harrastaa luistelua ja jääpelejä. Eli alueellinen tasa-arvo toteutuu luistelumahdollisuuksien suhteen, mutta luistelualueiden laatu- ja hoitoluokituksesta johtuen kenttien laatu- ja hoitotaso vaihtelee alueittain tai kentittäin. Asualueesta riippuen osa lapsista ja nuorista asuu hoitoluokassa Yle 1 olevien urheilukeskusten läheisyydessä ja osa hoitoluokassa 2-4 läheisyydessä. Tällöin urheilukeskus tai sitten lähiökenttä toimii lasten ja nuorten lähiliikuntapaikkana. Koulut myös sijoittuvat eri huoltoluokissa olevien urheilukeskusten tai kenttien välittömässä läheisyydessä. Eli koulujen käyttämien kenttien laatutaso on myös erilainen, eli ihan luokasta 1 luokkaan 4 hoitotasossa olevat on koulujen lähikenttiä. Ja viimeinen kysymys, eli miten kaupunki varmistaa urakkasopimusten seurannan niin, että kunnossapito toteutuu niiden hoitoluokitusten mukaan? Liikuntapalveluilla eli meillä on isännöitsijöitä sekä ostopalvelusopimuksen kautta hankittua ylläpitovalvontaa. Ja me suoritetaan urakka-alueelle kunnossapidon toteutumista sekä vastaavuutta urakkasopimukseen, tehtäväkortteja hoitoluokkiin ihan päivittäin. Tilaajalla eli meillä liikuntapalvelulla on myös mahdollisuus asettaa sanktioita, mikäli urakan aikana ilmenee näyttöä urakan kokonaisvaltaisesta tai osittaisesta puutteellisesta hoidosta, työn laiminlyönnistä tai muista ongelmista. Varsinaiset viralliset sanktiot on kirjallinen huomautus ja sakko. Ja jos lähdetään liikkeelle tämmöinen kirjallinen huomautus, niin se on se lievin muoto, mutta toinen samasta aiheesta tapahtuva laiminlyönti aiheuttaa sitten kiinteäsummaiseen sakkoon. Toistuvat sitten automaattisesti, laiminlyönnit johtavat tietenkin uuteen sakkoon. Ja meillä tilaajina on myös mahdollisuus purkaa urakkasopimus, jos näitä toistuvia sopimusrikkomuksia jatkuu. Ja mikäli urakoitsija annetusta määräyksestä huolimatta lyö tehtävien suorituksen, on tilaajalla oikeus suorittaa tai tehdä työ urakoitsijan kustannuksella muulla taholla. Eli puheenjohtaja, tässä oli lyhyt esittely kysymyksiin. Kiitoksia ja
kyselytunnin ohjeen mukaisesti kysymyksen esittänyt. Eli valtuutettu Aittakumpu, teillä on mahdollisuus kahteen lisäkysymykseen. Valtuutettu Aittakumpu, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos Mika Penttilälle ja Mika Puolitaipaleelle näistä vastauksista. Tuossa Mika Penttilä viittasi aloitussanoissaan tähän korona-aikaan ja siihen, että miten se on lisännyt tarvetta näille ulkojäille. Ja haluaisinkin kysyä, että onko kaupunki huomioinut konkreettisesti tämä, ja jos on, niin millä tavalla, että erityisesti lasten ja nuorten liikkumismahdollisuudet on nyt rajoitettu näiden sisäliikuntapaikkojen osalta. Toinen kysymykseni koskee sitä, kun kaupunkilaisilta asiasta tulee runsaasti palautetta, että millaisia kustannuksia meillä tulisi, millaisissa euromäärissä liikutaan, jos nostaisimme näitä hoitoluokkia. Esimerkiksi jos ottaa jonkun yksittäisen kyläkoulun, josta hoitoluokkaa nostaisi nelosesta tai kolmosesta kolmoseen tai luokkaan kaksi. Kiitos. Kiitoksia, ja otetaan asiantuntijalle heti vastaus tähän varsinaiselle kysyjälle. Johtaja Penttilä, olkaa hyvä. Puheenjohtaja, mä vastaan tuohon ykköseen, eli onko kaupunki huomioinut konkreettisesti tämä korona-ajan? Niin kyllä on huomioinut, ja toki nyt sitten tilanne tässä parani, voisiko näin sanoa, vaikka ollaan vaikeassa tilanteessa, niin nyt nämä lasten ja nuorten harrastaminen mahdollistui. Toki se tarkoittaa ryhmänmuotoista harrastamista, että tämmöinen vapaakuntalaisliikkuminen on nyt pääsääntöisesti tapahtuu kyllä siellä ulkona näistä luisteluolosuhteiden ja hiihto-olosuhteiden osalta. Nythän ne ovat niin kuin hyvässä kunnossa, ja Mika voi tuossa kohta kertoa, että paljonko se maksaisi, jos näitä lähdettäisiin nostamaan. Sitä, mistä me ollaan keskusteltu, että pystyttäisiin jatkamaan tätä kautta mahdollisimman pitkään, että meillähän on monesti tai joskus käynyt ehkä niinkin, että kausi on niin sanotusti loppunut ja vielä olosuhteita on ollut, niin pyritään ainakin varmistamaan se, että tehdään näitä olosuhteita niin pitkään kuin vaan kevät antaa myöten. Mutta Mika, vastaatko tähän hoitoluokkakysymykseen? Kiitoksia, ja otetaan semmoinen käytäntö vielä edelleenkin, se varmaan on kaikille kohtuullisen tuttu, että silloin kun käyttää puheenvuoroa, niin laitetaan kamera päälle. Mika Puolitaival, olkaa hyvä. Mikki auki. Mikki auki vielä, Puolitaival. No niin, sieltä se mikki löytyy. Joo, eli jos lähdettäisiin hoitoluokkia nostamaan yksittäisten koulujen kohdalta, niin hoitoluokkarajathan on sillä lailla kuitenkin, että jos lähdetään ykkösluokkaan, no ykkösluokkaan ei voi edes nostaa, koska se on niin kuin stadion kilpaurheiluolosuhteet täyttävää luokkaa. Mutta jos lähdetään vaikka kolmosluokasta nostamaan kakkosluokkaa koulun kenttään, ja meillä kakkosluokassa on jo sitten periaatteessa niin kuin luokkavaatimuksena on se, että siellä on urheilukeskustasosta palvelua, niin se ei kriteereitä täyttäisi määrätyllä tavalla. Mutta jos ajateltaisiin näin, että eurosummilla lähdetään hankkimaan lisää palvelua, lisää aurauskertoja ja lisää jäädytysmääriä, niin onhan se tuhansista euroista per kohde kysymys. Ja sitten se vaikea kysymys, että miksi yksittäinen koulu nostetaan tämmöiseen parempaan hoitoluokkaan, miksi ei muitakin 30 tai useampaa 10 koulua, eli niitä toiveitahan tulee tosi paljon, eli pitäisi olla joku järjestelmä sitten, jolla rankataan tai arvotetaan, että miten joku koulu on tärkeämpi kuin joku toinen. Eli tuhansista euroista per kenttä kysymys, ja aika vaikea määritellä, että miten pystytään lähteä yksittäisiä kenttiä nostamaan. Kiitoksia, ja nyt sitten loput kysymykset sillä tavalla, että otetaan
kaikki yhdessä tässä. Tässä on kolme kappaletta, Pikku Ahonikula ja Ojalehto. Ja yksi kysymys per kysyjä ja vastataan tosiaan sitten yhdessä lopuksi. Eli valtuutettu Pikku Aho, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja, äärimmäisen tärkeän aiheen äärellä ollaan. Niin korona-aikana kuin muulloinkin niin on tärkeää, että lapset ja nuoret pääsevät ja myös tietysti aikuiset pääsevät liikkumaan lähiympäristöön. Ja hiihtäminen ja luistelu on ihan niitä perusasioita, jotka pitää pystyä kaupungin palvelutarjonnassa olemaan. Minä kysyisin niin, että tietysti olisi hyvä, että pystyttäisiin kaikki koulut hoitamaan, mutta miten voi olla mahdollista, että meillä on kaksi Suomen suurinta peruskoulua täällä. Toinen on Metsokangas ja toinen on Ritaharju. Niin minä saan ainakin todella paljon huonoa palautetta siitä, että ei voi olla totta, että jos on 1500 oppilasta karkeasti yhdessä koulussa ja siinä on kenttä, niin sitä kenttää ei hoideta niin, että siellä on vaikka kuinka paljon sellaisia tilanteita, että sinne ei voi mennä luistelemaan tai se luistelu on siellä melkein mahdotonta. Niin eihän tämä voi olla totta. Niin kysyn, että miten on mahdollista, että 1500 oppilaan koulun kenttää ei hoideta hyvin. Kiitos. Ja valtuutettu Nikula, kysymys, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja, kiitos esittelystä. Kysymykseni kuuluu, että millä tai kuin hyvin ja kuin tasapuolisesti tämmöiset varattavat vuorot näillä nimenomaan luistelukentillä kaukaloissa palvelee laajassa Oulussa erilaisten tai niin kuin eri puolilla asuvien ihmisten tarpeita. Kiitoksia. Kiitos. Ja viimeinen kysymys tähän kohtaan ja kyselytuntiin. Valtuutettu Ojalehto, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja, arvovaltuustokollegat. Kiitoksia Mikolle esittelystä. Kamera on aihehan tuttu. Ja ensinnäkin puolitaipaleen Mikalle yksi huomio, että sulla oliko on Matiaksella siihen kamera auki? Kiitos puheenjohtaja tästä huomiosta. Eli puolitaipaleelle unohtu vastata tähän valtuutettu Aittakummun kysymykseen tästä, että jos se nostetaan nelosluokasta kolmosluokkaa se koulun kentän kunto, niin siihen toivoisin siihen Aittakummun kysymykseen vielä vastauksen. Sitten oma kysymykseni liippaa tätä Pikku Ahon esittämää kysymystä, eli Ritaharjussa ja Metsokankalla on totaalisesti epäonnistuttu tässä luokitusten määrittelyssä näiden koulunkenttien osalta. Esimerkiksi Metsokankaalaiset joutuu Kempeleen puolella, mikä on tietenkin meille aika nöyryyttävää, niin käymään luistelemassa, koska Linnakankaan koululla nämä asiat ovat kunnossa. Eli semmoinen kysymys, että miten valvotaan sitä jäädyttämisen laatua näillä koulujen kentillä? Mika tietää ulkoliikuntapäällikkönä, että kun lumen päälle lasketaan vesi, niin siitä jäästä ei kovin hävi tuu ja se ei ole mikään ihme, että niitä palautteita ja valituksia sitten sateilee. Eli ulkopuolisten urakoitsijan osalta, miten valvotaan sitä, että ne jäädytykset ja auraukset hoidetaan asianmukaisesti? Kiitoksia ja keskustelu päättyy ja asiantuntijat vastaavat. Olkaa hyvä. Puheenjohtaja, jos puolitavalla vastaa näin kysymykseen, enempi ovat hänen ammatillista osaamista. Päällikkö puoli taivaalla. Olkaa hyvä. Ja mikki auki. No niin. Joo. Eli Metsokangas Ritaharju kenttien huonosta hoidosta. Joo, ollaan noteerattu ja ollaan myös puututtu tilanteeseen. Metsokankaalla urakoitsija on saanut tästä kertomani tämmöisen kirjallisen sanktion. Tilanne parani hieman, jonka jälkeen oli jälleen ongelmia
Ja viime viikolla, eikö toissa viikolla, meiltä lähti sitten virallinen ilmoitus, että me asetetaan tämmöinen eurosummanen sanktiomaksu siitä laiminlyönnistä niissä tehtävissä. Ja sen jälkeen meidän ylläpitovalvojilta on tullut ilmoitusta, että tilanne siellä kenttäalueella on parantunut. Eli Metsokankaan osalta täytyy ottaa tämmöiset kovennetut menettelyt käyntiin, että tilanne saatiin paranemaan. Ritaharjun osalta ongelmia tuottaa se keinonurmimatto, mikä siellä on aika tuore matto, ja se on äärimmäisen haasteellinen jäävytettävä se kumirouhepintainen keinonurmimatto. Siihen on uhrattu enemmän työtunteja, työpanosta kuin mitä muille vastaaville koulunkentille, joissa ei ole tämmöistä huokosta kumirouhe keinonurmimattua alla. Eli ongelma on ollut tiedossa ja me on pyritty sitä lisätyllä työtuntimäärällä korjaamaan, mutta kaikkiahan ei pystytä kovalla työmäärälläkään korjaamaan. Tällä hetkellä Ritaharjussa on erinomainen jää. Sitten, miten varattavat vuorot kuillajasti laajasti varataan tai hyödynnetään, eli meillä ei niin kuin yleisöluistelualueella ole varattuja vuoroja. Et kaukalovuoroja meidän urheilukeskuksissa Lintula, Kastreen on jonkin verran ja niissä tietenkin kunnossapito menee varatun vuoron mukaan, eli joka vuoron jälkeen on kaukalossa sitten kunnostus. Joo, eli neljännestä hoitoluokasta, jos nostetaan kolmoseen, niin paljonko se maksaa? No, kertauksena on se, että ne nelosen hoitoluokan kentät on tämmöisiä todella vaatimattomia puistokenttiä, niin kuin ihan pienempien lasten kenttiä. Niitä ei kovin montaa Oulussa tämmöistä ihan puistokenttää ole. Eli kaikki koulunkentät on tässä kolmoshoitoluokassa, mutta jos puistokentät nostetaan kolmoseen, niin uskoisin, että semmoinen 2-3 000 euroa per talvikausi per kenttä, niin joudutaan uuraamaan enemmän. Mutta niin kuin sanoin, niin neloshoitoluokassa on tämmöisiä ihan tosi pieniä puistoluistelukenttiä. Ja miten valvotaan jäädytystä ja se, että ei lumen päälle jäädytetä ynnä muita. Eli meillä on Oulun alueella 6 eri urakoitsijaa, jotka suorittaa jäädytystöitä. Osa on kokeneita urakoitsijoilla, joilla on hyvä konekalusto. Osa urakoitsijoista on vähemmän kokeneita. Osa urakoitsijoista on urakoitsija, joka on juuri aloittaneet urakoinnin. Eli me valvotaan kyllä sitä ihan, voisiko sanoa näin, että käestä pitäen tai traktorin ytistä pitäen valvotaan sitä ja ohjeistetaan ja kerrotaan, että miten työ pitää suorittaa, että se lopputulos on mahdollisimman hyvä. Ja annetaan myös sitten ohjeita ja yhteystietoja, miten meillä muut urakoitsijat, joilla on asiat niin sanotusti paremmissa kantimissa niin kokemuksen kuin kaluston suhteen, niin annetaan myös vinkkejä, että miten kollega-urakoitsijat voisivat niin kuin omaa toimintaa kehittää. Mutta palautetaan päivittäin. Meillä palautejärjestelmän kautta tulee palautteita ja niihin kyllä pyritään päivittäin ja viikoittain puuttumaan ja urakoitsijoita sitten neuvomaan ja ohjeistamaan. Tässä vastaukset. Kiitoksia. Kiitoksia, ja ei vielä päätetä tämä kyselytuntia, koska siellä on valtuutettu Nikulalla on työjärjestyspuheenvuoropyyntö, ja valtuutettu Nikula, jos koskee tätä asiaa, niin ei katkaista vielä tätä kyselytuntia, mutta jos ei koske, niin mutta olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Koskee tätä kyselytuntia, mutta ei tätä ulkoliikuntakohtaa, vaan sitä, missä olin kysymyksen esitteen. Olkaa hyvä vaan. Elikkä jäin huulipyöriänä
ihmettelemään, että miksi puheenjohtaja katkaisi viranhaltijan vastaukset näihin kysymyksiin siinä ensimmäisessä asiakohdassa. Ja samalla huulipyörinä tuntuu oleva useammalla tuolla yleisössä ja myös valtuutettujen joukossa muutama kysymys tuossa chat-keskustelussa. Toivoisin jotain selkeytystä, että syyskuussa on jätetty kysely, valtuustokysely, ja nyt saatiin sitten vastauksia, ja vastaukset jäävät saamatta, vaikka viranhaltija siinä vähän jo ehti ääntänsä avata, mutta puheenjohtaja leikkasi pois. Kiitoksia, ja varmaan Nikula tietää, että tämä on rajattu tämä aikamäärä aina tuohon per kysymys, eli 20 minuuttia per kysymys, kun puhutaan kyselytunnista, mutta jos siellä Paula Paajanen on vielä paikalla, onko Paula Paajanen vielä paikalla? Onko Paula Paajanen paikalla? Onko Kaija Puhakka paikalla? Onko Kari Nykänen paikalla? Kaija Puhakka on paikalla. Hyvä. Voiko Kaija täydentää tuota vastausta? Siinä tuli ajankäytöllinen ongelma, mutta niin, kun on huulipyöriänä on valtuutetut ja plus muut, niin kokeillaanpa löytää, löytyykö vielä lisää vastauksia. Täydennettävää tuohon Kari Nykäsen vastaukseen. Tarkoittaa sitä aikatauluarviota siitä vuodesta puolentoista. Kyllä. Tähän liittyvää kysymystäkö? Kyllä. Joo, kyllä lähtökohta on, että sen reilun vuoden aikana saataisiin se osa-yleiskaava muutos tehtyä ja samaan aikaan määriteltyä ne suunnittelutarve- ja poikkeamisratkaisujen perusteet, että sen jälkeen olisi mahdollisuus myös näillä alueilla sitä suunnittelutarveharkintaa tehdä, mistä poistuu se asemakaava velvoite. Hyvä. Että siellä alueella, missä nyt Paula Paajanen toi esille, että siellähän on 111 suoraan luvitettavaa paikkaa jo nyt tuolla alueella, että ne pystytään tekemään ja arvioimaan heti, jos niille tulee, mutta sitten näillä alueilla, mistä poistuisi se asemakaavan merkintävelvoite, niin se harkintamahdollisuus olisi sitten yhdyskuntalautakunnalla ja asemakaavapäälliköllä sen jälkeen, kun se osa-yleiskaavan muutos olisi tehty, jonka arvio on se vuodesta puolentoista. Kyllä. Oliko valtuutettu Nikula, ollaanko nyt vielä kommenttipuheenvuoro Nikulalle, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tämä tyydyttää minua. Kiitoksia. Selvä, kiitoksia. Ja todellakin täytyy sanoa vielä ihan valtuutetulle ja myös yleisölle, että niin, tämä on rajattu tämä kyselytunti, eli 3 kysymystä, A20 minuuttia. Perusvastaus ja sen jälkeen vastataan vielä kysymyksiin, eli jos tässä olisi ihan rajattomasti aikaa, niin ei puheenjohtaja, se olisi mitään tarvetta katkoakaan asioita, mutta niin, asia on nyt loppuun käsitelty ja kyselytunti on pidetty. Eli merkitään tiedoksi ja mennään asiakohtaan numero 2. Uuden varajäsenen valinta kaupunginhallitukseen ja tämä asia pitää palastella 2 osaan, eli ero ja uuden varajäsenen valinta. Ja valtuutettu Hakkarainen, olkaa hyvä. Joo, Hakkarainen, pyydä puheenvuoron, niin saadaan mikit auki. Onko nyt mikki auki? On, asia kunnossa. Kiitos herra puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut, ehdotamme tähän tehtävään Pia Alatorvista. Pia Alatorvinen ja Pia yhdellä iillä. Selvä, kiitoksia. Ja ei ole muita puheenvuoroja. Keskustelu päättyy. Eli ensinnäkin kaupungin valtuusto myöntää eron Paula Himaselle. Ollaanko tästä yksimielisiä?
eli kaupunginhallituksen varajäsenyydestä. Ei ole pyydettyjä puheenvuoroja, joten ero on myönnetty ja valitaan hänen tilalleen uudeksi varajäseneksi Pia Alatorvinen. Eli kaupunginvaltuusto myöntää eron Paula Himaselle kaupunginhallituksen varajäsenyydestä ja valitsee hänen tilalleen uudeksi varajäseneksi Pia Alatorvinen. Asia päätetty ja loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 3. Uuden käräjäoikeuden lautamiehen valinta. Ja samoin palastellaan tämä kahteen osaan. Eli ensimmäinen osa, kaupunginvaltuusto myöntää eron Sini-Elina Kärsämälle lautamiehen tehtävästä 1. helmikuuta 2021 alkaen. Sopiiko kaupunginvaltuustolle? Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten ero on myönnetty ja valitaan hänen tilalleen uudeksi lautamieheksi. Ja valtuutettu kolmonen, olkaa hyvä. Puheenvuoropyyntö pitää ensin suorittaa. Eli puheenvuoro ja on nyt suoritettu ja valtuutettu kolmonen, olkaa hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, esitän tehtävään Anitta Nykyriä. Anitta kahdella teellä. Kiitoksia. Keskustelu päättyy ja kaupunginvaltuusto on myöntänyt eron Sini-Elina Kärsämälle lautamiehen tehtävästä 1. helmikuuta 2021 alkaen ja valitsee hänen tilalleen uudeksi lautamieheksi Anitta Nykyri. Anitta Nykyri. Asia on päätetty ja loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 4. Uuden käräjäoikeuden lautamiehen valinta ja ihan samanlainen tilanne. Eli ensin myönnetään ero Sirpa Körkölle lautamiehen tehtävästä. Sopiiko valtuustolle tämä asia? Eli myönnetään ero. Sillä Jukka Kolmonen on pyytänyt puheenvuoron, mutta niin varmaankin tarkoittaa, että yksimielisesti on hyväksytty tämä ero. Näin tulkitsen ja valitaan hänen tilalleen uudeksi lautamieheksi. Ja valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Ja arvoisa puheenjohtaja, esitän uudeksi lautamieheksi Essi Vateen. Ja Vateen on tupla V-llä, V ja sitten V-A-T-H ja E, jossa on heittomerkki, ja N. Kiitoksia. Essi Vateen. Ja tulkitsin, kun ei tultu puheenvuoropyyntöjä tuossa, että ero on myös myönnetty, eli myöskään siihen ei tullut enempää puheenvuoroja, joten kaupunginvaltuusto on myöntänyt Sirpa Körkölle eron lautamiehen tehtävästä ja valitsee hänen tilalleen uudeksi lautamieheksi Essi Vatheen. Ja sihteerit osaavat kirjata sinne heittomerkinkin sinne E:n päällä, näin se menee. Ja mennään asiakohtaan numero 5, uuden jäsenen ja varajäsenen nimeäminen seudulliseen joukkoliikennejaostoon ja Kempeleen kunnan edustajat, ja päätösehdotus, kaupunginhallituksen päätösehdotus on sivulla 13. Ja luetaan se ihan. Kaupunginvaltuusto nimeää seudullisen joukkoliikennejaoston kuntien välisen yhteistoimintasopimuksen mukaisesti Kempeleen kunnan edustajiksi varsinaiseksi jäseneksi Tuomo Perälän ja varajäseneksi Miia Marjasen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Eli varsinaiseksi jäseneksi Tuomo Perälä
ja varajäseneksi Miia Marjanen, ja keskustelu alkaa. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy ja menee kaupunginhallituksen päätösehdotuksen mukaisesti. Asia loppuun käsitelty. Ja mennään asiakohtaan numero 6. Uuden jäsenen ja varajäsenen nimeäminen seudullisen joukkoliikenteen jaostoon. Ja Tyrnävän kunnan edustajista on kysymys ja kaupunginhallituksen päätösehdotus on: kaupunginvaltuuston nimeää seudullisen joukkoliikennejaostoon kuntien välisen yhteistoimintasopimuksen mukaisesti Tyrnävän kunnan edustajiksi varsinaiseksi jäseneksi Elina Vehkalan ja varsinaiseksi jäseneksi Aulis Kokoon jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Eli Elina Vehkala ja Aulis Kokko. Keskustelu alkaa. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy ja menee kaupunginhallituksen päätösehdotuksen mukaisesti. Mennään asiakohtaan numero 7. Asemakaava ja asemakaavan muutos. Hiirosen kaupungin osa. Kiventie 5, Tahkokankaan palvelukeskus, Tahkokankaan puisto ja kaupunginhallituksen päätösehdotus on sivulla 17. Keskustelu alkaa, keskustelu päättyy ja menee päätösehdotuksen mukaisesti. Mennään asiakohtaan numero 8. Asemakaavan ja tonttijaon muutokset. Pateniemen kaupunginosasta on kysymys ja Sahantie 10 ja päätösehdotus on sivulla 25. Tänä päivänä saimme tuonne valtuustoryhmien puheenjohtajatoimikuntaan tiedon, että vuorovaikutussuunnitelmaliite on jäänyt pois tuosta asiasta myös kaupungin hallitusvaiheessa, ja nyt minä tulen esittämään, että asia palautetaan kaupunginhallituksen käsittelyyn, ja annan nyt tässä välissä lakimiehelle, sihteeri Möttöselle, puheenvuoron. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Puheenjohtaja kyllä nyt kertoi oikeastaan kaiken asiaan liittyvää, eli että tänä aamuna tuli tieto, että yhdyskuntalautakunnan käsittelyssä on ollut mukana tämä vuorovaikutusraportti, mutta se on sitten jostain syystä inhimillisen erityksen vuoksi ilmeisesti jäänyt pois kaupunginhallituksen käsittelystä, ja sen vuoksi se ei ole myöskään tässä kaupunginvaltuuston esityslistan liitteenä, ja tämmöinen virhe on syytä korjata, ja minun suositus nyt valtuustolle on virheen korjaamiseksi tuo, minkä puheenjohtaja esitteli, asian palauttaminen kaupunginhallituksen käsittelyyn. Asia on selvä, eli olen esittänyt palautusta ja valtuutettu 3. Olkaa hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, kannatan tuota puheenjohtajan tekemää esitystä niin tämän asian palauttamiseksi. Kiitoksia, ja nyt on tullut kannatettu palautusesitys, ja koskeeko Paula Himasen puheenvuoro tätä palautusta, eli varmastikin Himanen tietää, että voi sanoa, että palautetaan tai ei palauteta. Valtuutettu Himanen, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kannatan sitä esitystä, mutta käytän vielä sellaisen puheenvuoron ja kysyn, että mitä liitteitä tulee liittää näihin kaavaselostuksiin valtuuston, kaupunginhallituksen ja yhdyskuntalautakunnan kokouksessa. Vain ainoastaan, kannatatko palautusta vai et kannata? Mitään muita perusteita ei tässä nyt voi esittää. Eli kannatat palautusta. Selvä, kiitoksia. Kannatan palautusta. Selvä, kiitoksia, ja asiakohta numero 8. Asemakaavan ja tonttijaon muutokset Pateniemen kaupunginosan Sahantie 10 on tällä päätöksellä palautettu kaupunginhallituksen käsittelyyn ja tullenee sitten tämän kevään aikana uudelleen tänne kaupunginvaltuuston käsittelyyn, ja
keskustelun alle. Asia loppuun käsitelty. Mennään asemakaavan ja tonttijaon muutos, eli asiakohta numero 9, Tuiran kaupungin osa, Kangastie 1, 3, 5, 9 ja 11, eli asiakohta numero 9. Keskustelu alkaa. Valtuutettu Lokka, olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Joo, tuossa kestää aina, että saa tuon mikrofoni auki. Niin mä vähän samalla tavalla kuin tuo Pateniemen juttu, tuo edellinen, niin tämäkin pitäisi palauttaa. Mä kävin eilen ja viikonlopun aikana näitä liitteitä läpi, ja täällä tässä Tuiran Kangastien tässä asemakaavan muutoksessa on lähes 20 sivua asukkaiden muistutuksia ja näitä mielipiteitä. Ja otan yhden esimerkin täältä, niin tässä on kaksi asukasta, jotka kertovat, että he asuvat vuonna 1932 rakennetussa paritalossa, ja että sen välittömään läheisyyteen ollaan rakentamassa erittäin ahtaaseen paikkaan, muun muassa 8-kerroksista kerrostaloa. Ja tähän kaavoittajan vastaus on ollut, että se madalletaan 8-7, niin tämä ei mun mielestä ole mikään asiallinen vastaus. Ei tätä voi sanoa miksikään kompromissiksi. Ja täällä on tosiaan lähes 20 sivua näitä mielipiteitä ja muistutuksia, niin mielestäni olisi hyvä, että tämä otettaisiin uudelleen tai palautettaisiin käsittelyyn, koska kuten monesti muissakin yhteyksissä, niin näyttää siltä, että näiden asukkaiden mielipiteitä ei oteta huomioon ollenkaan, kuten tuossa Pateniemen jutussa. Itse asiassa tuo Pateniemen sahantie muutos, kaavamuutos hylättiin, nyt siirrettiin takaisin käsittelyyn vain sen takia, että se koskee näitä valtuutettuja itseään, koska jos nämä asiat koskisivat valtuutettuja, niin ei kukaan täällä valtuustossa hyväksyisi, että naapuriin rakennetaan yhtäkkiä 8-kerroksinen talo, vaan silloin käytettäisiin kaikki mahdolliset keinot hylätä se. Sama juttu tuon Hiirosen homman kanssa, että sielläkin on paljon ihmisiä, jotka valittaa. Ja nämä toimenpiteet tai näiden asioiden käsittely, niin mulle aina sanotaan, että näitä valmistellaan erittäin hyvin, mutta kuten tuossa sahantien jutussa nähtiin, niin kukaan ei huomannut tätä, että se yksi asiakirja puuttu, ja mulla se oli ensimmäinen asia, jonka mä huomasin, että siellä koosteessa, joka toimitettiin meille, niin siinä ei ollut näitä muistutuksia ja mielipiteitä, niin aika. Joo, niin mä esitän, että tämä kaavamuutos joko hylätään tai vähintäänkin palautetaan kaupunginhallituksen käsittelyyn, ja mä laitan tämän sähköpostilla tämän esityksen. Kiitos. Eli otetaan vielä Lokkaa, vielä mikrofoni auki, ja kumpaa esititte, palautetaan vai hylätään? Lokka, olkaa hyvä. Tavallaan tässä on kaksi esitystä, että joko hylätään tai vähintäänkin palautetaan. Teidän se pitää valita jompikumpi. Ai, tässä ei voi siis, no mun pitää sitten muokata. Otetaan vielä lakimieheltä lausunto tähän, eli kokouksen sihteeri Möttönen, olkaa hyvä. No tietysti jos kukaan haluaa kannattaa esitystä, niin tietenkin nyt olisi varmaan heidän syytä tietää, että esittääkö valtuutettu Lokka asian palauttamista vai asian hylkäämistä. Että palauttaminen no, tarkoittaa sitä, että kannata, niin sillä ei mitään väliä. Siellä on vielä yksi pyydetty puheenvuoro tuossa teidän jälkeen, mutta mikä oli esitys? No laitetaan, no palautetaan käsittelyyn. Eli palautetaan ja valtuutettu Himmanen, olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Ja mikki itse auki. No, nyt on auki. Kyllä kuuluu. Kiitos puheenjohtaja.
Jatkan siitä edellisestä, kun kysyin, että mitkä asiakirjat tulee näiden kaavaselostuksen päätösesityksiin liittää, niin nyt tässä Kangastien tapauksessa... Asiakohta numero 9. Eli nyt käsitellään asiakohtaa numero 9, se on otsikoaihe ja nyt ei käsitellä mitään muita asioita. Mä puhun Kangastiestä. Selvä, kiitoksia. Mä puhun Kangastiestä ja kysyn siitä, että onko siellä, täytyykö siellä olla erillisenä se vuorovaikutusraportti, koska asukkaiden mielipiteet on upotettu sinne, kyllä sinne kaavaselostukseen. Sen takia yritin tässä vähän kysellä aikaisemminkin ja olisi kiva saada viranhaltijoilta vastaus, että täyttääkö tämä sen muodon. Ja sitten nostan kolme kysymystä esille tästä kaavasta. Ensinnäkin siellä on Pohjois-Pohjanmaan museo lausunut rakennusoikeuden huomattavassa lisäämisessä tulee ottaa huomioon alueen oleva rakennuskanta ja mittakaava. Mihin nähdään uudisrakentamista on tarve sijoittaa? Onko tähän mahdollista saada viranhaltijoita vastaus? Toinen kysymys, miten huomioitu asunto on valtakisan hallituksen lausunto varjostuksesta? Toivomme, että valtatie 14 sisäpiha-alueen säilyy aurinkoisena ja valoisana, niin etteivät rakennukset varjosta puita. Ja kolmas kysymys liittyy näihin puihin. Valtakisan hallitus edelleenkin toivomme, että olemassa oleva vanha, hyväkuntoinen puusto huomioidaan suunnittelussa ja pyritään säilyttämään, koska se on oleellinen osa alueen maisema-arvoja. Pystytäänkö säilyttämään? Tässä mun kysymykset. Kiitos. Kiitoksia ja johtaja Puhakka. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Tuohon ensimmäisenä päälle tähän kysymykseen, että mitkä asiakirjat on pakollisia, niin kaavaselostus on pakollinen. Ja sitten se on kaavaselostukseen... Kamera päälle. On mikrofoni. Kamera päälle. Anteeksi, joo. Se on sitten ikään kuin kaavahankekohtainen. Se kaavoittaja päättää, että tekeekö se vuorovaikutussuunnitelmasta tai jostakin osiosta erillisen liitteen vai sisällyttääkö se, se siihen kaavaselostukseen. Ja nyt näissä siinä kaavoittaja on tehnyt erilaisen ratkaisun siellä Sahantiellä, jossa se on laittanut se erilliseksi tämä vuorovaikutussuunnitelma, mutta tämä, tai vuorovaikutusraportoinnin, mutta tyypillisempi tapa on, että se on osana kaavaselostusta, niin kuin tässä Kangastiellä on. Sitten tästä museon lausunnosta ja kerroskorkeudesta ja alueelle soveltumisesta. Kaavoitus on aina niin kuin kompromissien tekoa. Meillä on kaupunkistrategiassa selkeä tavoite niin kuin kaupunkirakennetta eheyttää ja tiivistää, ja jos me katsotaan Tuiraa noin niin kuin kokonaisuutena, niin täällä kerroskorkeudet vaihtelee, taitaa tällä hetkellä 2-12, ja tuossa rakenteilla on nyt se 14-kerroksinen tuohon Lipporantaan, eli 7-kerroksinen ei niin kuin tähän kokonaisuutena Tuiran lähiympäristössä ole mitenkään poikkeuksellisen tehokasta tai korkeaa rakentamista. Ja sitten toisaalta siinä on nimenomaisesti sitten tämän maisema- ja puustoselvityksen myötä niin katsottu se kokonaisuus, mikä tässä lähiympäristössä on. Ja tämän tehokkuuden ja puuston osalta niin tyypillisesti joudutaan hakemaan kompromissia, ja tässä tai asemakaavoitusprosessissa on lautakunnan kanssa päädytty siihen, että tämä on tälle alueelle soveltuva ja tässä on riittävästi otettu maisema-asiat huomioon. Kiitoksia ja keskustelu päättyy ja asian käsittelyaikana on tullut. Oliko siellä vielä pyydetty puheenvuoro vai menikö se jo? Eli ei ollut puheenvuoroja, eli keskustelu päättyy. Miten, olinko mä näkevinen, että oliko siellä Oliko lokaalla vielä puheenvuoropyyntö? Joo, kyllä. Mä olisin vaan tuohon sanonut, että toki Tuirassa on myös korkeita taloja, mutta ei just sillä alueella, kuten ne asukkaat sanoivat, että sillä Kangastien siinä lähipiirissä, niin siinä on vain 4-kerroksisia maksimissaan, joten nämä ei oikeastaan sovellu nämä 7- tai 8-kerroksiset
ei muuta. Kiitoksia ja keskustelu päättyy ja keskustelu aikana on tullut valtuutetun Lokalta palautusesitys, mutta se ei ole saanut kannatusta, joten se raukeaa ja asiakohta numero 9 menee kaupunginhallituksen päätösehdotuksen mukaisesti. Ja näin on päätetty ja mennään asiakohtaan numero 10. Jokikylän ja Murron osayleiskaava ja päätösehdotus on sivulla 37. Keskustelu alkaa. Keskustelu päättyy. Asiakohta numero 10 menee kaupunginhallituksen päätösehdotuksen mukaisesti ja näin on päätetty. Ja mennään asiakohtaan numero 11. Ikävoimainen Oulu. Oulun kaupungin ikääntymispoliittinen ohjelma 2021-2030. Ja keskustelu alkaa. Valtuutettu Kemppainen, olkaa hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Voi sanoa, että on tosi mieluusti käsitellyt tätä meidän hienoa ikävoimainen Oulu-ohjelmaa, joka, ikäihmisten ohjelmaa, joka jo otsake kertoo sen, että tämä kirja on mielenkiintoinen. Ja kun mä katsoin sitä kokonaisuutta, niin jo se, että valmisteluprosessin aikana on ollut tosi paljon erilaisia toimijoita ja asiantuntijoita ja kuntalaisia sitä niin kuin tekemässä. Ja silläkin tavalla varmaan se kiinnostus tähän on ehkä parempi, tai uskoisinkin, että parempi kuin mitä moneen muuhun asiakirjaan. Mutta sitten se, että millä tavalla tämä peruskuntalainen sitten saa tästä sitä tietoa, niin mä olisin kysynyt, että miten tämä viestintä kuntalaisille tästä upeasta asiakirjasta sitten tapahtuu. Kiitoksia ja valtuutettu Pikkuaho. Ei, otetaanpa uudestaan, siellä oli Huotarilla, eli valtuutettu Huotari, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Tämä ikääntymispoliittinen ohjelma on hyvä, kyllä, mutta se on aika yleisellä tasolla. Ja nämä toimenpiteet on myöskin aika yleisellä tasolla, eli siinä puhutaan siitä, että pitää kehittää ja välimuotoista asumista pitää kehittää ja niin edelleen, mutta ei sitten niin kuin mennä ihan siihen konkretiaan, että miten sitä esimerkiksi kaavoituksessa ja muussa ja millaisilla muodoilla sitä toteutetaan. Eli sen takia tämä tarvitsisi vielä niin kuin jatkotyöstämisen toteuttamisohjelman muodossa. Tämä oli käsittelyssä myöskin hyvinvointilautakunnassa ja ihan ok, mutta kävi jälkikäteen ilmi vasta viime kokouksessa, kun käsittelemme tätä Lassintalon väärää päätöstä, niin siinä kävi ilmi, että kun kyseltiin tätä, että miten tämä vastaa tähän nykyiseen lainsäädäntöön vanhuspalvelulain viidennen pykälän suunnitelmaan, niin yllättäen tämä olikin tämä ikääntymispoliittinen ohjelma nyt sitten tarkoitettu tähän viidennen pykälän mukaiseksi suunnitelmaksi. Ja kuitenkin tästä puuttuu niin kuin sen 5 pykälän 1 kohdassa olevat asiat, eli ikääntyneelle väestölle tarjolla olevien palveluiden riittävyyden arvio ja laadun arvio, että mikäli tätä ohjelmaa käsitellään sitten vanhuslain mukaisena ohjelmana, niin tämä kohta pitäisi myöskin täydentää sitten erikseen. Mutta kuitenkin nuo sisällöt neljä teemaa on ihan ok, meidän pitää sitten vielä käydä tarkemmin tätä vanhuspalveluiden laatukysymystä ja ennen kaikkea näitä kotiin tuotavia palveluja, että ovatko ne riittäviä ja ennen kaikkea sitten myöskin, että miten pystytään vähentämään, millä konkreettisilla keinoilla pystytään vähentämään
ikäihmisten yksinäisyyttä. Kiitos. Kiitoksia, ja tähän asiakohtaan on meillä vastaamassa Pasi Laukka ja johtaja Kirsti Ylitalon Katajisto, ja otetaan noin 5 puheenvuoron välein sitten virkamiehiltä vastauksia mahdollisiin kysymyksiin, ja kirjaatte niitä sitten ylös siellä sitä mukaan, kun niitä tulee. Ja seuraava puheenvuoro, valtuutettu Pikku Aho, olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja. Ja hieno homma, että meillä on ikävoimainen Oulu-ohjelma nyt, ja se vastaa varmasti moneen kysymykseen, ja uskon, että siitä löytyy konkreettisia asioita, jotka vievät meidän ikääntyviä asioita eteenpäin. Nämä on hienoja teemoja, nämä välitämme ikääntyneistä, koti ja ympäristö sopivat ikääntyneille, kodista lähdetään liikkeelle, edistämme terveyttä ja hyvinvointia, ja nimenomaan vielä tämä sitten tässä edistämme terveyttä ja hyvinvointia, niin toivon, että tämä ohjelma voi mitä suuremmassa määrin sitten parantaa meidän ennaltaehkäiseviä toimia. Täällä on tämmöinen kohta, kun annamme tukea terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseen sekä autamme löytämään terveyttä ja mielen hyvinvointia kohentavia valintoja. Tarjoamme liikuntaneuvontaa eläkkeelle jääville. Kokoomus teki taannoin esityksen seniorineuvolan perustamisesta Ouluun, ja perustelimme sitä silloin sillä, että nämä eläkkeelle jäävät, ja siitä kun mennään pikkusen eteenpäin, niin tipahtavat helposti sellaiseen vähän välivaiheeseen, että heidän terveyttään ja myöskin tämmöistä elämäntapaohjausta ja tiedon antamista siitä, että millä tavalla tuo toimintakyky sitten eläkkeellä mahdollisimman pitkään säilytetään, niin se jää jotenkin vähän vajaavaiseksi. Ja olisinkin kysynyt nyt sitten Kirsti Ylitalo-Katajistolta, että millä tavalla tämä seniorineuvola-toiminta on niin kuin Oulussa lähtenyt liikkeelle ja millä tavalla sitä viedään eteenpäin, ja miten se istuu tähän ohjelmaan, kun me pidämme sitä hyvin tärkeänä asiana. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Lepistö, olkaa hyvä. Kamera ja mikki auki. Valtuutettu Lepistö, olkaa hyvä. Valtuutettu Lepistö, kamera ja mikki auki. Mikki kuulostaisikin olevan auki, mutta kamera ei vielä. No niin, joko ois. Kyllä joo, kyllä näkyy jo päälakia pikkasen, eli laitetaan kasvot ruutuun, ja valtuutettu Lepistö, olkaa hyvä. No niin, kiitoksia. Tässä kävi näin, että kun olen tässä kävelemässä, niin lähti tuo kuulokkeen piuha irti puhelimesta. Tähän aiheeseen, niin Oulun seuto on uudenlaisessa tilanteessa tulevina vuosina, kun meidän väestöstä yhä suurempi osa on ikääntyviä. On tärkeää, että meillä on tämä ohjelman kaltaisia suuntaviivoja olemassa, joiden pohjalta sen verran rauhoittua, että kasvot lapias näkyy kameran kuvassa. No niin, koitetaanpa huolehtia. On tärkeää, että on tämän kaltaisia ohjelmia antamassa suuntaviivoja, joiden pohjalta on sitten mahdollisuus laatia täsmentäviä suunnitelmia. Kaikki, mitä pystytään tekemään sen, että jo tänä päivänä, että oululaiset voisivat hyvin, vaikuttaa tulevien vuosien ikäihmisten hyvinvoinnissa ja palvelutarpeessa. Tällaisia tärkeitä hyvinvointiin vaikuttavia asioita on muun muassa mielenterveys ja työssä jaksaminen. Niihin panostaminen on kannattava satsaus. Liikunta ja muut kevyet palvelut ja niiden mahdollistaminen ovat luomassa hyvinvointia kaikenikäisille, myös ikäihmisille. Ja tuo edellä esitetyn kaltainen Mäntykodin suunnitelma on malliesimerkki siitä, minkä tyyppisiä yhteisöllisen ja turvallisen asumisen muotoja
myös Oulussa voi ikäihmisille olla tarjolla. Kiitoksia. Kiitoksia. Valtuutettu Takkula, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kiitoksia ensinnäkin tästä ohjelmasta. Se oli kokonaisuutena erittäin hyvä. Luin sitä kuitenkin rakennuslautakunnan puheenjohtajan silmälaseilla ja muistan tuon seminaarin, joka pidettiin 24.6.2019, josta tämä ohjelma jollakin tavalla lähti sitten eteenpäin. Kiinnitin huomiota siihen, että rakennusvalvonnasta ei tuossa työryhmässä ollut nimettyä henkilöä, joskin esteettömyyskoordinaattori on ollut siinä mukana, mutta varsinaisia suunnittelijoita ja sen alan ammattilaisia siinä ei ole ollut mukana. Tuossa seminaarissa kuitenkin rakennuslautakunnan ja valvonnan puoleen tuli aika paljon kysymyksiä, erityisesti vanhusneuvostolta ja vammaisneuvostolta. Ja niinpä me järjestettiinkin tämmöinen kohtaaminen sitten rakennusvalvonnan kanssa, jossa erilaisia kysymyksiä sai tuo esille. Ja esimerkiksi tämä asuminen, joka tässäkin ohjelmassa oli aika keskeisenä ikääntyviä asioissa, niin siitä oli paljon kysymyksiä. Ja täytyy sanoa, että se kohtaaminen oli niin kuin lautakunnan näkökulmasta tämmöinen terävöittävä. Ainakin itselle siitä sai paljon aineksia ja päätöksenteossa on siitä lähtien aika systemaattisesti tullut huomioitua tämä esteettömyys erityisesti. Mä olisin toivonut, että tässä oli ehkä muutamalla lauseella kuitattu tuo rakennusvalvonnan osuus, mutta jos mä mietin sitä asiantuntemusta, mitä esimerkiksi suunnitteluun, ja mietin, että ikäihmisiä asuu hyvin paljon tämmöisissä vanhoissa omakotitaloissa tai kerrostaloissa, niin tämä korjausrakentamisen osaaminenhan on tuolla valvonnassa ja toivoisinkin kyllä jatkossa, että kun tätä ohjelmaa lähdetään toteuttamaan, niin tämä asiantuntemus otetaan todellakin käyttöön. Esimerkiksi viime viikolla on ollut rakennusvalvonnan järjestämä esteettömyysseminaari, jossa on ollut 100 ihmistä kuulemassa. Eli tällaisen toiveen jättäisin, että tämä valvonnan asiantuntemus olisi isommassa roolissa sitten, kun tätä ohjelmaa toteutetaan. Kiitos. Kiitoksia ja tuommoinen puheenjohtajan toivomus, että kun olette kaupunginvaltuuston kokouksessa, niin toivoisin, että olette semmoisessa paikassa ja hetkessä, että pystytään saamaan kuvasta selvää ja näin liikunta on tietysti äärimmäisen hyvä ja hieno asia meille kaikille, mutta niin jos siksi hetkeksi voisi rauhoittua, mutta niin näillä mennään ja nyt on valtuutettu Sirviön puheenvuoro ja tämän jälkeen sitten kuunnellaan sitten asiantuntijoilta vastauksia. Valtuutettu Sirviö, olkaa hyvä. Kiitoksia. Nyt ei kuulu jostakin syystä ja meni myös kameran kuva sieltä. Kokeillaanpa uudestaan, olkaa hyvä. Kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. Okei. Elikkä aloitanpa alusta. Ikäihmisten palvelujen kehittäminen ja integraatioselvitys sairaanhoitopiirin kanssa tehtiin 2019. Mitä tämä data kertoo? Yli 75-vuotiaita senioreita oli tuolloin 14 456 ja ei-säännöllistä palvelua heistä käyttäviä oli 9785 senioria. Meidän ikääntyneiden määrä vaikuttaa tietenkin tähän palvelutarpeeseen. Mutta tutkimukset osoittavat, että ikääntyneiden toimintakyky on parantunut ja palvelujen tarve on siirtynyt entistä myöhemmälle iälle. Eli Oulun kaupungissakin siis vain joka kolmas 75-vuotias täyttänyt ja vajaa 2/3 85 vuotta täyttäneistä käyttää säännöllisiä palveluja. Ikääntyminen vaikuttaa palvelutarpeeseen koko kaupungin eri osa-alueilla. Niin sosiaali- ja terveyspalveluihin, asumiseen, kulttuuriin, vapaa-ajan viettoon ja myöskin liikenteeseen. Ja kun ikääntyneiden määrä kasvaa, niin on syytäkin nostaa esille tämä ennaltaehkäisyn tarve. Ja huomautan tässä, että vanhusneuvosto ja myöskin Demareitten valtuustoryhmä on tehnyt jo ennen kokoomusta aloitteet tämän seniorineuvolan toimeenpanemiseksi. Ihan hyvä kuulla, missä vaiheessa siinä ollaan. Ja myös kuntalaisten kuulemisissa on toivottu vanhusneuvolaa ja terveystarkastuksia,
ja uskon, että Hyvessä on näihin lähdetty jo kiireestikin vastaamaan. Mä haluan korostaa tässä vielä, että valtuustoon nähden sitovana tuli talousarvioyhteydessä mittari vähäisin sosiaali- ja terveyspalveluihin palveluin kotona asuvien yli 75-vuotiaiden määrä. Ja erityisesti myös tämän mittarin työryhmä näki tärkeäksi. Ja korostan vielä, että tämän mittarin seurantaan olisi kiinnitettävä huomiota tämän ohjelman toteuttamisen yhteydessä. Hyvinvointipalveluissa se tavoite on tällä hetkellä 75% ikäryhmästä vuodelle 2021. Sitten vielä toinen asia. Noissa toimenpiteissä on mainittu, että parannamme käytössä olevien digitaalisten palvelujen käytettävyyttä ja otamme käyttöön hyvinvointia ja terveyttä edistävien hyvinvointiarviot kohdennetulle ikäryhmälle hyödyntäen sähköistä hyvinvointikyselyä. Aika. Kiitoksia. Mä otan toisen puheenvuoron. Kiitos puheenjohtaja. Kiitoksia. Ei ollutkaan mennä puheenvuorossa eteenpäin. Otetaan näitä vastauksia siihen nyt tähän väliin, eli ei tule ihan kaikki yhtä soittoa. Eli meillä oli vastaamassa Pasi Laukka ja johtaja Kirsti Ylitalon Katajisto, ja tehdään niin, että Pasi Laukka aloittaa ja tarvittaessa Kirsti Ylitalon Katajisto täydentää. Tässä järjestyksessä, olkaa hyvä. Mikki auki. Aukaise itse mikki. Laukka, johtaja Laukka. Kiitoksia herra puheenjohtaja, mikki on auki ja arvoisat valtuutetut. Kaikki kuuluu. Hyvä. Otan tuossa neljän valtuudetun puheenvuorot. Aloitan valtuudettu Kemppaisesta ja Kirsti voi ottaa varmaan tuo valtuudettu Pikkuahan, se kohdentui tuonne hyvinvointipalveluun, millä on tällainen työjako. Eli valtuudettu Kemppainen kysyi tästä meidän ootapa nyt, mikä se oli se kysymys. Se oli siitä viestinnästä. Niin viestinnän osalta meillä on se tilanne, että me olemme suunnitelleet sekä mikäli korona toimii tai mikäli ei ole koronaa, niin me otamme tuon Aleksin kulman porukan. Sitten me otamme tuon vanhusneuvoston mukaan, eläkeläisjärjestöt ja niin edelleen tähän sitten mukaan suunnitteluun. Ja sitten me teemme myös suomenkielisen viestinnän. Ja sitten meillä on kaupungille paljon puhuttu siitä, miten me otetaan toi englanninkielisten tai muunkielisten osuus huomioon, niin se myös tullaan tässä sitten huomioimaan. Ja sitten tullaan tekemään myös esite tästä ikäpoliittisesta ohjelmasta, ainakin nyt alkuun heti sitten suomeksi, kun tämä nyt hyväksytään, niin mahdollisesti sitten myös englannin kielellä. Ja sitten Huotari otti huolen siitä, että miten on, onko tämä huomioitu tämä 5.1 kohta tässä, niin kyllä se valmistelussa on meidän näkökulmasta jo omasta mielestä ainakin tässä nyt en kerinyt ihan tarkkaan käymään läpi ohjelmaa, mutta kyllä se siellä tuli jo huomioiduksi, mutta käydään vielä tarkalla seolla läpi, että se varmasti siellä sitten löytyy. Ja tosiaan Pikkuhan kysymys meni sinne Kirstin puolelle ja sitten oli oliko se valtuutettu Takkula, Lepisto tässä on välissä, mutta Takkula oli siinä, kysyi tästä rakennusvalvonnan osuudesta, niin siinä totean, että meillä on ollut tosiaan hyvä yhteistyö yhdyskuntaympäristöpalvelujen kanssa. Meillä on ollut siinä asumisen asiantuntija Mikko Autio ja sitten asumispalvelupäällikkö Jukka Kokkinen mukana tässä työryhmässä ja oli itse myös tuossa mainitussa seminaarissa mukana, mistä näitä asioita nostettiin esille. Ja mainittiin myös, että Jaana Solasvu on ollut esteettömyyskoordinaattorina mukana. Ja hyvä huomio tuo rakennusvalvonnan osuus, mutta kyllä meillä sinne vuoropuhelu tosiaankin pelaa. Ja Sirviö otti myös tuossa tärkeitä näkökulmia, oliko sen vanhusneuvolaan liittyen ja muuta, niin ne otetaan tässä sitten myöskin huomioon. Ja Sirviö, jos jotakin jää vastaamatta, niin katso millä listaa tässä väliin, mutta Kirstellä oli se Pikkuahan kysymys tähän väliin. Tuolla näyttää olevan sen verran kysymyksiä, niin mä katson tuossa vielä, mitä jää vastaan. Kiitos. Ja johtaja Ylitalon Katajisto, olkaa hyvä. Kiitos kysymyksistä, arvoisat valtuutetut. Ja kommentoin erityisesti tätä
Anne Huotarin kysymystä vielä tähän, täydentäisin tätä vastausta. Eli siellä vanhuspalvelulain 5. pykälässä on, että sosiaalipalvelusta vastaava viranomainen, eli meillä hyvinvointilautakunta, tekee tämän palvelujen riittävyyden arvioinnin. Ja niin kuin tässä nyt ohjelmassa ja esittelytekstissä todetaan, että tämä ohjelmakausi on erityisesti tämä vuodet 2021-2025, niin me tulemme tekemään tämän vanhuspalvelulain 5. pykälän mukaisen arvioinnin hyvinvointilautakunnassa. Ja siltä osin niin kuin seurataan tämän ohjelman toteutumusta. No sitten valtuutettu Pikkuaho nosti esille tämän seniorineuvolapilotoinnin ja siihen liittyvät hyvinvointiarvioinnit ja myös tämän seniorineuvolan käynnistyminen. Ja valitettavasti tämä koronatilanne on nyt ollut meillä tämän viimeisen vuoden ja jatkuu edelleenkin ja valmistaudumme rokottamaan kuntalaisia, että pyrimme aloittamaan tämän seniorineuvolatoiminnan pilotoinnin niin kuin sillä lautakunnan määrittelemällä tavalla. Toki meillä sitten tämän tyyppistä niin kuin toimintaa on jo jonkun verran hyvinvointikeskuksissa käynnissä, mutta se valtuuston päättämä seniorineuvolan pilotointi on valitettavasti estynyt tämän koronan vuoksi, mutta se tullaan käynnistämään ja sitä kokoomuksista tullaan raportoimaan erityisesti ainakin nyt ensivaiheessa lautakunnalle, ja siihen meillä on ihan yhteinen ymmärrys. Pirjo Sirviö otti esille myös tämän seniorineuvolan tai vanhusneuvolapilotointiin, ja ohjelmasta kiinnitti huomiota nämä sähköiset hyvinvointiarviot, ja valtuutettu Sirviö ja hyvinvointilautakunnan puheenjohtajana käytti hyvin kattavan puheenvuoron siitä, että meillä on paljon myös ikäihmisiä, jotka eivät ole säännöllisen palvelujen piirissä ja lähdetään myös näiden sähköisten hyvinvointiarvioiden perusteella kartoittamaan heidän toimintakykyään ja arjessa selviytymistä. Se on yksi tämän toimintakyvyn arvioinnin menetelmä. Tässä lyhyesti vastaukset, puheenjohtaja. Kiitoksia, valtuutettu Kälkäjä. Olkaa hyvä. Ja pyydän vielä siirtymä. Nyt ollaan ihan keskellä ruutua. Oikein hyvä. Keskustalaiset on keskellä ruutua, arvoisa puheenjohtaja. Ikääntymispoliittinen ohjelma minun mielestä on hyvä. Mehän käsittelimme tätä hyvinvointilautakunnassa, niin kuin täällä on se asia tullut jo esille, mutta ymmärrän kyllä niin, että tämmöisen ohjelman sisälle pääseminen on tietenkin kuntalaisillakin varmaan vähän haasteellista, mutta nostan täältä pari konkreettista asiaa, jotka minun mielestä ansaitsevat sen. Ensimmäinen näistä on tämä välimuotoisen asumisen kehittämisen ajatus, jolla tarkoitetaan sitä, että ikääntyneille tarkoitettuja asumisratkaisuja kehitetään, siis sellaisia asumisratkaisuja, jossa asunto ja asuminen ovat lähellä niitä palveluita, joita ikääntynyt ihminen itse haluaa käyttää. Eli ne palvelut ovat mahdollisimman lähellä ja helposti saavutettavissa. Ja tämähän tarkoittaa ihan uudenlaista lähestymistä asumiseen ja rakentamiseen nähden. Ja minusta tämä, että se mainitaan täällä ohjelmassa ja se on yksi tämä ohjelman keskiössä olevia asioita, niin on aivan erinomainen juttu. Sitten kun katsotaan konkretiaa, niin toimenpideosiossahan sitten tämä sama asia tulee esille sillä tavalla, että siellä Oulun kaupunki sitoutuu edistämään tällaisen asumisen kehittämistä kaavoituksen, maankäytön suunnittelun ja tontin luovutuksen keinoja käyttäen, toivottavasti myöskin itse rakentaen. Ja kun katsotaan sitä ohjelmaa muutoinkin, niin ikäihmiset selvästi ovat halukkaita hakeutumaan sen tyyppisten palveluiden lähelle, kuten esimerkiksi kauppapalvelut tai apteekki tai hyvinvointipalvelun lääkärit ja niin edelleen. Ja tämän tyyppisiä palveluita luonnollisesti on näissä vanhoissa kuntakeskuksissa ja Oulun kaupungin ydinkeskustasta nyt puhumattakaan. Ja kun satun tuntemaan tätä Oulun pohjoista puolta, niin esimerkiksi Kiimingin keskustassa olisi huutava tarve tämän tyyppiselle välimuotoiselle asumiselle ja toivottavasti
toivottavasti tämmöistä lähtee sitten mahdollisimman nopeasti kehittymään näillä alueilla tämän ohjelman puitteissa. Mutta pidän tätä ohjelmaa erinomaisen hyvänä, että ei muuta kuin täytäntöönpanoa, vaan nyt tämä kaipaa. Tässä ajatukset. Kiitos, valtuutettu Määt. Olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut, olemme juuri hyväksymässä lakisääteistä asiakirjaa Ikävoimainen Oulu, Oulun ikääntymispoliittinen ohjelma vuosille 2021-2030. Ja kuten tässä ohjelmassa todetaan, niin ikääntyminen on ajanjakso, johon kuuluu monia erilaisia elämänvaiheita ja me tarvitaan kyllä kaikkia ikääntyneitä oululaisia. Nämä eri vaiheet on tunnistettu tosi hyvin tässä ohjelmassa ja ohjelman sisältö on laadukas, kuten on tässä jo useaan kertaan todettu. Ohjelman laadukkuutta tukee muun muassa se, että toimenpiteille on asetettu selkeät mittarit ja aikataulutus. Ja ohjelmassa näkyy myös hyvin se, kuinka tässäkin elämänvaiheessa kyse ei ole yhden toimialan asiasta, vaan laajemmasta kokonaisuudesta, joka koskettaa paitsi hyvinvointipalveluita, myös esimerkiksi kulttuuria ja rakentamista. Vanhuspalvelulaki edellyttää, että ohjelmaa tulee päivittää valtuustokausittain ja kansallinen ikäohjelma 2030 on juuri valmisteilla ja tämä tulee huomioida työryhmäesityksen mukaisesti ohjelman päivittämisessä. Valtuutettu Huotarin tavoin toivon, että toimenpiteitä tullaan edelleen tarkentamaan ja seurantaa tehdään hyvinvointilautakunnan lisäksi vähintään valtuustokausittain myös täällä valtuustossa. Ja digitaalisten palveluiden kehittämisessä toivon, että ikäihmiset itse otetaan mukaan heille suunniteltavien digipalveluiden kehittämisessä. Erityisen kiitoksen haluan antaa ohjelman laatimisprosessista. Vihreä valtuustoryhmä jätti syksyllä 2018 aloitteen valtuustoseminaarista ja arvokeskustelusta ja se toteutettiinkin syyskuussa 2019. Tässä aloitteessa esitimme, että ikääntyneen väestön tukemiseksi laadittavan suunnitelman teon yhteydessä järjestetään seminaaria arvokeskustelu ikäihmisten palveluista ja arvokkaasta vanhuudesta ja tässä seminaarissa kuultiin asiantuntija-alustuksia sekä paikalla oli sivistys- ja kulttuurilautakunnan, hyvinvointilautakunnan sekä vanhusneuvoston jäseniä. Ehkäpä olisi voinut olla vielä esimerkiksi järjestötoimijoita. Seminaarin lisäksi prosessissa näkyy vahva kuntalaisten osallistaminen ja kuuleminen ja on ilo nähdä, että nämä seminaarin tuotokset ja kuntalaisten palautteet on konkretisoituneet tässä ohjelmassa. Vastaavanlaista osallistavaa prosessia toivon jatkossa kyllä näkeväni muidenkin kaupungin toimintaa ohjaavien asiakirjojen työstämisestä, etenkin jos ne on lakisääteisiä. Aika. Kiitoksia. Päättyy ja valtuutettu Simon, olkaa hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Valtuutettu Kälkäjä käytti jo hyvän puheenvuoron, en ryhdy niitä toistamaan, olisin nostanut juuri samoja asioita esille. Palaan vielä kuitenkin tähän Pikkuahon esille nostamaan seniorineuvolatoiminnan käynnistämiseen. Vähän tämän kokoomuksen valtuustoaloitteen pohjalta hyvinvointilautakunnassa päätettiin viime vuoden helmikuussa, että tämä pilotointi käynnistyisi maaliskuun alusta ja olisi viime vuoden loppuun asti Kontinkankaalla ja siitä olisi raportoitu syksyn aikana. Ymmärrän, että koronatilanteesta johtuen sitä ei sellaisena voitu toteuttaa, mutta nyt kun koronatilanne pitkittyy, niin me ei voida odottaa niin kauan, että korona on ohi, vaan kyllä meidän nyt täytyy soveltaen ottaa jo tämä käyttöön, erityisesti nämä mitä siihen liittyy, näitä sähköisiä kartoituksia, niin ne voidaan tehdä ja kyllä sitten tarpeen mukaan pitää myös fyysisiä kontakteja pystyä ottamaan. Mielelläni olisin kyllä nähnyt, että tästä olisi ollut ihan selkeät kirjaukset myös tuossa ikääntymispoliittisen ohjelman neloskohdassa, se olisi hyvin sinne passannut. Mutta mielelläni en lähtisi tässä vaiheessa muutosesitystä tekemään, vaan pyydän vielä, että jos hyvinvointijohtajalta saisi selkeän vakuutuksen siitä, että tämä nyt koronasta huolimatta tämä seniorineuvolatoimintakin etenee, niin olen tyytyväinen siihen. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Pohjola, olkaa hyvä.
Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut, tässä on ollut monta tosi tärkeää asiaa noussut esille, mutta nostan muutaman itse. Ja vetoan, että nyt kun me tiedetään, että meillä on suuri joukko ikääntyneitä ihmisiä tuolla kotona, jotka on yksinäisiä, joiden toimintakyky on heikentynyt, niin nyt on hirveän tärkeää tämän koronan myötä, että meillä on uudenlaisia toimintatapoja, millä pystytään edesauttamaan sitä, että se henkinen, fyysinen ja psyykkinen hyvinvointi näiden ikääntyneiden osalta paranee, ja siinä kolmannen sektorin toimijat on hyvä yhteistyökumppani. Toinen iso tilanne tulee, me puhutaan näistä niin kutsutuista nivelvaiheista jo koulupuolella, niin me voidaan puhua myös nivelvaiheista siinä vaiheessa, kun siirrytään eläkkeelle. Niin silloin on hyvin iloinen, että tuolla kaupunginhallituksen vaiheessa nostettiin tänne vielä nämä eläkkeelle siirtyvien liikuntaneuvonta, joka on toki muutakin kuin liikuntaneuvontaa, se on liikuntaa, elintapaa, ohjausta, ja voi samalla toimia niin, että siinä vaiheessa ihmiset saa, siis eläkkeelle jäävät saavat sen tiedon, että minkä näköisiä monimuotoisia ennaltaehkäiseviä palveluja tässä kaupungissa ikääntyneille on olemassa. Ja sitten on tärkeää tämä, me ollaan nähty kulttuurin hyvinvointivaikutukset, niin ne aidosti on, ja mietitään, niin kuin aamupäivällä puhuttiin sen kulttuuripääkaupunkihankkeen osalta, että mitä on ne kulttuurin toimenpideet ja millä lailla kulttuuri on myös kaikenikäisten ikäihmisten mahdollisuutena käyttää. Sitten meidän pitäisi miettiä, kun puhutaan, että me tehdään valtuustokauden mittaista asiakirjaa, niin valtuustokauden aikana tapahtuu se, että nämä sosiaali- ja terveyspalvelut siirtyy tänne hyvinvointialueille, ja on äärettömän tärkeää löytää ne nivelvaiheet niin, että tiedetään, että mikä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on sen hyvinvointialueen asia ja mikä on sitten se kunnan tehtävä. Ja millä lailla, jos me mietitään asiakaslähtöisiä palveluja, niin miten nämä asiat yhteensovitetaan niin, että se ikääntyvä ihminen saa sen tarvitsemansa tiedon, ja että me ei jouduta siihen tilanteeseen, että hyvinvointialue sanoo, että tämä ei kuulu mulle, ja kunta sanoo, että tämä ei kuulu mulle, vaan että nämä prosessit mahdollisimman asiakaslähtöisesti toimii. Ja ihan lopuksi. Valtuutettu Vuori, olkaa hyvä. Joo, kiitokset puheenjohtajalle. Hyviä puheenvuoroja ja asioita, ja tämä on tärkeä tämä asiakirja, ja oletan minäkin niin kuin ilmeisesti huotari, että tästä tulee tarkempaakin suunnitelmaa sitten. Ja komppaan esimerkiksi Kälkeä juuri siitä, että jos ajatellaan vaikka noita kuntakeskuksia, mä nyt siirryn pikkusen reuna-alueelle päin tässä huomioissa, niin tärkeää, että sieltä löytää ikäihmisille sopivia paikkoja siirtyä. Se kauempaa. Nyt valtuutettu Vuori on pätkiin vähän, eli onko yhteyden kanssa ongelma? Eli ääni kuuluu vähän huonosti, eli onko liitoksissa jotakin ongelmia siellä? No, mä yritän puhua vaikka lähempää. Hyvä, kiitoksia. Kälkäjää komppaan siinä, että nämä kaikki ei kuitenkaan voi sitten asua siellä lähempänä, niin pidetäänhän huolta myös niistä, jotka ei ole ihan näiden lähipalveluiden piirissä, ja sillä tavalla, että ne on mielessä ja jossakin rekisterissä, että aika ajoin ainakin käydään läpi jossakin hoitosuhteessa, tai miksi sitä nyt sanotaan. Ja tähän liittyen sitten esimerkiksi kun meillä on tämä Onni-palvelu, niin kysyn, koska en tiedä, että tämä liikenne siis tarkoitan, nämä liikennepalvelut, että kattaako ne käytännössä koko Oulun vai jääkö siinä isoja katveita, ihan jotta tietäisi. Ja juuri näissä reuna-alueilla tulee käytännön palvelutarpeita, jotka ehkä täällä keskeisimmillä paikoilla tulee automaattisesti
täytettyä, niin otan ihan vain esimerkkinä ajatuksia herättämään, että vaikkapa aurauksen sillä tavalla, että kun tiesuuskunnat tai kaupunki, mikä milloinkin auraa, niin ei jäisi sitten niitä polanteita siihen ja töyräitä porttien eteen, että onhan kaupungilla niin kuin tällaiset asiat sitten mielessä, kun tätä jalostetaan pidemmälle ja josta pidetään huolta ja suoraan tai sillä tavalla, että yhteistyökumppanit, tässä tapauksessa vaikkapa tieosuuskunnat, niin kiinnittää näihin tällaisiin huomioita, että näitä kysyisin. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Himan, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Täällä on pidetty tosi hyviä puheenvuoroja. Oikeastaan koskee enemmän sitä vanhempaa porukkaa tästä ikääntymispoliittisen ohjelman fokusryhmästä, mutta mä haluan nostaa vielä yhden asian, nimittäin sen, että on hyvä muistaa, että ikääntymispoliittinen ohjelma kohdistuu kaikkiin yli 65-vuotiaisiin, mikä ryhmänä on hyvin heterogeeninen ja hyvinvointia tuottavia toimia tulisi tarkastella erikseen näille erilaisille alaikäryhmille. Esimerkiksi ikäryhmässä 65-74-vuotiaat on vielä paljon edelleen työkykyisiä, työhaluisia eläkeläisiä, joiden tarpeet ovat erilaisia kuin tätä vanhemman väestön tarpeet. On todettu, että tässä nuoremmassa ja usein varsin aktiivisessa ikäryhmässä korostuu osallisuuden tunteen tärkeys ja vaikuttamisen mahdollisuuksien tärkeys, sekä aika usein vielä sekin liittyen vanhusköyhyyteen. Eli on selkeä tarve tavoitella parempaa toimeentuloa, esimerkiksi osa-aikaisen palkkatyön kautta. Tähän liittyen tein jo kaupungin hallituksessa tähän ikääntymispoliittiseen ohjelmaan esityksen. Siinä avusti Tuija Pohjola ja saimme tämän yksimielisesti kaupunginhallituksessa läpi koskien tätä teemaa 1. Siellä oli alun perin otsikko Välitämme ikääntyneistä, niin se saatiin muutettua Välitämme ikääntyneistä ja osallistamme heitä. Ja tässä oli nimenomaan tarkoituksena nostaa tämä ikääntyneiden ja eläkeläisten työllistämisen merkityksi osaksi otsikkoa. Kyseessä ei ole edellyttää mitään uusia kaupungin työllisyyspalveluja tälle ryhmälle, vaan tehdä linjaus, jolla voitaisiin houkutella erilaisia järjestötoimia Ouluun, jotka ovat erikoistuneet eläkeläisten työllistämiseen. Ja toinen lisäysesitys saman teemaotsikon alle liittyen näihin toimenpiteisiin. Ehkäisemme ikäihmisten köyhyyttä tekemällä yhteistyötä eri toimijoiden kanssa sekä vahventamalla ikäihmisten tukea myös talouden osalta. Lisäksi etsimme aktiivisesti yritys- ja järjestöyhteistyön kautta ikääntyneiden työllistämiseen erikoistuneita toimijoita, joiden kautta työhaluiset ja työkuntoiset ikääntyvät voivat työllistyä omista lähtökohdistaan lähtien, esimerkiksi osa-aika- tai kokoaikatyöhön joustavasti. Eli tässä saatiin mielestäni jotain konkreettia, kun sitä näissä edellisissä puheenvuoroissakin peräänkuulutettiin. Ja vielä sen verran totean, että työnteon on todettu olevan tehokkain tie vanhusköyhyyden taklaamiseen, puhumattakaan siitä yksinäisyyden tunteen vähentämisestä, jotka on mainittu isoiksi haasteeksi tässä ohjelmassa. Aika. Kiitos. Kiitoksia. Ja otetaan tähän väliin sitten asiantuntijoiden puheenvuorot ja aloitetaan sillä tavalla, että yhteistoiminnan päällikkö Pasi Laukka aloittaa ja johtaja Kirsti Ylitalo Kataisto sitten täydentää. Ja Pasi Laukka, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja hyvistä kommenteista. Kälkäjällä ei varsinaista kommenttia ollut, oli kommentteja kysymyksiä, eli tästä välimuotoisen asumisen kehittämisestä, niin se on tärkeää ja tässä ohjelmassa on pyritty, että me huomioidaan se hyvinkin kattavasti, että asumisen mahdollisuuksia tulee tarjota eri puolilla Oulua. Se on tärkeää, me kaikki tunnistetaan nämä haasteet. Meillä on hyvin erityyppinen kaupunki eri alueilla. Valtuutettu Määttä, siinäkin oli kommentti ja kiitos positiivista palautteesta. Pyrimme tähän osallistuvaan prosessiin ja yhdyn tässä myös Määtän puheenvuoron siitä, että tällaista pitäisi tehdä myös kaikissa Oulun kaupungin ohjelmatyössä. Ja sitten seurannan yhteydessä niin toimenpiteitä arvioidaan ja niitä voidaan tarkentaa. Ja tässä yhteydessä on tärkeää, että ikääntyneet on mukana. Se on sitä osallistavaa pitkin matkaa. Valtuutettu Simonen. Ja tässä seniorineuvolla menee varmaan tuonne Kirstin tontille. Siitä on käyty tosiaan keskustelua myös työryhmässä.
Tässä ohjelmassa on päädytty kuitenkin siihen, että ehdotettiin ensisijaisesti hyvinvointiarvioita, mutta Kirsi vastaa tuohon sitten tarkemmin. Valtuutettu Pohjola puhui tästä yksinäisyydestä, nivelvaiheesta, kulttuurin merkityksestä. Ja tässä ohjelmassa on pyritty siihen, että kulttuuri on vahvasti ohjelmassa mukana. Esimerkiksi seniorikortin laajentaminen, kulttuuripalveluihin ja vapaaehtoistoiminnan kehittäminen kulttuurin osalta. Nämä on isoja asioita, kun nämä saadaan onnistumaan. Ja sitten valtuutettu Vuorio. Palveluliikenteessä puhuttiin tästä Kanta-Oulu, ja sitten vastaan siihen Kanta-Oulu, Oulunsalo, Aukipudas, Kiiminki yli ja Yli-Kiiminki alue. Ja sitten meillä ei ole tarkkaa kuvaa siitä reiteistä, ei ole tiedossa ainakaan allekirjoittaneilta, mutta tässä ohjelmassa on huomioitu, että Lumiaros-sopimuksessa pitää ja tulee huomioida se lippa, joka estää nämä polanteet. Ja tässä on esimerkiksi nyt, kun vanhusneuvosto esittelijänä on, niin on tänään saanut siitä puhelun kellosta ja sitten on palvelusäätiölläkin tullut siitä pyyhkeitä. Niin meillä on vanhusneuvoston työvaliokunta ensi viikolla, näihin sitten palataan, on luvannut siihen ottaa kantaa. Ja sitten oli vielä valtuutettu Himanen, niin tämä kaupunginhallituksen nostot, ja tehtiin niiden pohjalta todellakin lisäykset. Se oli hyvä huomio sieltä, mitä tuossa valtuutettu Himanen mainitsi. Tältä osalta niin niputan nämä kysymykset ja annan vastauspuheenvuoron johtaja Ylitalo Katajistolle. Kiitos. Johtaja Ylitalo Katajisto, olkaa hyvä. Kiitokset kysymyksistä ja Pekka Simoselle voin vakuuttaa, että seniorineuvola käynnistyy. Toivottavasti saamme nämä väestörokotukset nopeasti tässä, ja rokotteita riittävästi ja väestörokotukset, mutta seniorineuvola käynnistyy ja tulen informoimaan lautakuntaa sitten tarkemmin, milloin se käynnistyy. Meillä on ollut kuitenkin tämä koronatilanne poikkeuksellinen. Me olemme joutuneet aina väliajoin myös henkilöstöä siirtämään neuvoloista meidän vastaanottoon, koronanäytteenottoihin ja moniin toimipisteisiin, mitä me parhaillaan nyt tehdään. Mutta että seniorineuvola käynnistyy, ei koronaneuvola, vaan seniorineuvola kyllä käynnistyy. Tullaan ilmoittamaan lautakunnalle sitten tarkemmin, miten se käytännössä tapahtuu. Valtuutettu Pohjola otti hyviä kysymyksiä siitä toimintakyvystä ja uudenlaisista toimintatavoista ja miten myös sitä kolmannen sektorin ja muiden roolia hyödynnetään. Ja tässä kohdassa haluaisin mainita sen, että hyvinvointipalvelu kuitenkin vielä säännöllisesti julkaisin, että mun aina postia joka kotiin tai jaettavaksi, jossa näkyy näitä palveluita, että pyritään siihen, että tämä tiedottaminen muistakin kuin meidän kunnan tarjoamista palveluista pysyy ja on tiedossa kuntalaisille. Valtuutettu Vuorion kysymykseen jo tästä onnibussiliikenteestä jo Pasi Laukka vastasikin, että se on todellakin Haukiputaalla, Kiimingissä, Oulunsalossa, Yli-Kiimingissä ja Yli-Iissä. Ja Himanen nosti tosi tärkeän asian, mitä myös valtuutettu Sirviön puheenvuorossa tuli esiin, että suurin osa ikääntyneistä on myös hyväkuntoisimpia ja pystyvät tavallaan niin kuin hyvin monenlaisiin toimiin tässä yhteiskunnassa. Mutta tässä lyhyesti vastaukset näihin kysymyksiin. Kiitoksia. Kiitos, ja seuraavan puheenvuoron aikana viimeiset puheenvuoropyynnöt tähän asiaan kohtaan, ja valtuutettu Sarkkinen, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja, ja kiitoksia todellakin tämän hyvän ohjelman tekemisestä. Mun mielestä tässä ohjelmassa oululaisten kuvauksesta tiivistetty toteamus siitä, että arvokkaaseen ja hyvinvoimaan vanhuuteen kuuluu, että ikääntyneistä välitetään, heistä huolehditaan ja heitä arvostetaan. Ikääntyneitä ei myöskään saisi nähdä vain menoeränä, niin kuvaa. Niin kuin on. Se on niin kuin hieno luonehdinta ja hyvä nosto oululaisilta tähän ohjelmaan. Muutama sisällöllinen asia, mitä haluaisin nostaa esiin, on tämä kysymys tästä ikääntyneiden yksinäisyydestä. Ja mä olin aika jotenkin järkyttynyt siitä, kun tässä ohjelmassa lukee, että 20% oululaisista ikääntyneistä tuntee itsensä yksinäiseksi, eli joka viides. Ja se on kyllä todella,
todella korkea luku ja se haastaa meitä kaikkia, niin sekä kaupunkiorganisaatiota että meitä ihmisiä ja kaikkia oululaisia toimijoita miettimään, että miten me voidaan kaupungin toiminnalla ja omalla toiminnallamme tehdä tämän ongelman ja kokemuksen vähentämiseksi. Järjestöjen toimintamahdollisuudet on tosi olennaisia, mutta monesti järjestöissäkin toimii sellaiset ihmiset, ketkä on muutenkin aktiivisia. Ja tässä onkin haaste, että miten me saadaan ne ihmiset, ketkä ei valmiiksi ole aktiivisia, niin aktivoitumaan näihin niin kuin sosiaalisiin verkostoihin. No, harrastusmahdollisuudet ja muut. Ja kyllä mä nostaisin myös tämän yhteisöllisen asumisen ja välimuotoisen asumisen kehittämisen yhtenä asiana. Ja mä kyllä toivoisin, että Sivakka alkaisi rakentaa tällaisia yhteisöllisiä vuokra-asuntoja tai vuokrataloja ja niin kuin erilaisia sekä sitä niin kuin välimalliasumista, mutta myös tällaista niin kuin laajempaa ja kevyempää yhteisöllistä asumista. Mutta sitten myös niin kuin kaupungin palveluissa niin tämmöinen kiireetön kuuntelu ja kohtaaminen ja varmaan näitä tämmöisiä korona-aikana toteutettuja puheluita olisi ihan normaalioloissakin syytä jatkaa. Toinen asia, minkä haluaisin nostaa esille, omaishoitajat ja heidän jaksaminen. Ja täällä on monia hyviä tavoitetiloja omaishoitajien jaksamisen ja niin kuin tuen kehittämiseksi. Ja tämä on tosi tärkeä asia, koska omaishoitajat tekee tärkeitä työtä ja on myös kaupungille erittäin arvokasta työtä. On siis kaupungin etu, että omaishoitajat jaksaa siinä heidän niin kuin vaativassa tehtävässä. Ja on tosi tärkeää, että vapaiden käytössä on joustavuutta ja että tukea ja palveluita on tarpeenmukaisesti saatavilla. Ja ehkä kysyisinkin sitä, että järjestääkö kaupunki kyselyjä omaishoitajille, jotka kartoittaa jaksamista ja tuen tarpeita, että saataisiin ihan semmoisia konkreettisia kehitysajatuksia. Sitten viimeisenä asiana Valtuutettu Rajala, olkaa hyvä. Mikki Pää. Kiitoksia puheenjohtaja. Hanna nosti hyviä asioita esille, muun muassa tämä puhelinkierrosjuttu, että se voisi tehdä muullakin kuin pelkästään silloin, kun on jostakin suuremmasta kysymys. Näitä puhelinkierroksia voisi tehdä ihan tosiaan, siellä on paljon yksinäisiä ihmisiä. On mukava kuunnella, että tilastojen valossa meidän vanhempi väki kuitenkin pärjää aika hyvin, koska niin pienet prosentit tarvitsevat tuommoisia palveluja toistuvasti. Se on ihan mukava tietää, mutta siitä huolimatta kaikilla asiat eivät ole hyvin. Mä istun kaupunginhallituksen edustajana sekä vammaisneuvostossa että vanhusneuvostossa, joissa molemmissa Pasi Laukka on esittelijänä. Mä toivon muuten tässä vaiheessa jo, että neuvottelijat myöskin tulevien kunnallisvaalien jälkeen nimittävät saman henkilön kaupunginhallituksen edustajaksi molempiin neuvostoihin, koska siitä on ollut erinomaisen hyvää hyötyä, kun on istunut sama ihminen molemmissa, niin se viesti menee paremmin perille. Vaikka ne on täysin erilaisia ryhmiä, mutta siitä huolimatta niissä on paljon samantyyppisiäkin asioita. Mä ihmettelen tästä kyselystä vaan, että kun on tehty kuitenkin ohjelmasta, pyydettiin lausuntoja 16 eri taholta ja näinkin iso ja lakisääteinen asia on kyseessä kokonaisuus, niin että 16.5 jätti vastaamatta. Mehän molemmissa noissa neuvostoissa annetaan hirvittävä määrä lausuntoja uudisrakentamiseen, julkiseen uudisrakentamiseen ja niin edelleen, vaikka mihin. Ihmettelen, että 5 tahoa jätti vastaamatta tuohon lausuntopyyntöön. Ja ennen kaikkea ihmettelen, että joukkoliikennejaosto ei puhunut mitään, ikäihmisten elämänkaariverkosto ei sanonut mitään, eikä myöskään Oulun yliopiston lääketieteellisen tiedekunnan elinikäisen terveyden tutkimusyksikkö. Kuulostaa vähän niin kuin välinpitämättömältä, että onko vanhempi väki niin kuin ikään kuin väliinputoaja, kun tähän mä en vaadikaan meidän tämän illan vastaajilta mitään vastausta, vaan heittelen noille äsken mainitsemille tahoille vaan ihmetystäni. Eipä muuta, kiitos. Kiitos. Valtuutettu Lokka, olkaa hyvä. Joo, kiitos. Tuossa Pasi Laukka mainitsi englanninkieliset
vanhuspalvelut, niin tuolla itse ohjelmassa mainitaan kylläkin vieraskieliset palvelut ja niiden tarve, plus siellä mainitaan etniset vähemmistöt siinä maahanmuuttajaneuvoston lausunnossa, niin mä olettaisin, että tässä ei ole kyse mistään eurooppalaisista vanhuksista, vaan muista, niin samassa yhteydessä mainitaan, että tämä asia menisi sitten seuraavan kotouttamisohjelman piiriin, mikä on mun mielestä aika erikoista, että näiden, jos ne on vanhuksia, niin luulisi, että ne olisi kotoutunut sen verran, että ne eivät tarvitse vieraskielisiä palveluita. Ja tietysti nämä ohjelmat on tietysti tosi kivoja, niitä on aina kiva hehkuttaa näissä kokouksissa, mutta onko näissä näillä mitään oikeasti konkreettista vaikutusta mihinkään? Tässä sanotaan, että välitämme ikääntyneistä ja osallistamme heitä, niin jos otetaan vaikka yksi esimerkki, joka oli ihan tässä tämänkin kokouksen aikana, eli se asia 9 Tuiran se kaavamuutos, niin siellä ihmiset on valittanut siitä, että, ja kysynyt, että miten kaavoittaja on ottanut huomioon sen, että nämä sisäpihat käytännössä tuhotaan siellä Mäntykodin alueella. Siellä kysytään, että onko otettu huomioon sitä, että hoitajat niin joutuvat viemään näitä vanhuksia Tuiran puistoon, eikä siihen, mihin he ovat tottuneet. Niin mä en nähnyt mitään järkevää vastausta tuohon tuossakaan. Täällä puhutaan muistisairaista ihmisistä ja näistä, niin käytännössä nämä ohjelmat, niin nämä on vaan tämmöistä hehkuttamista, että joo, meillä on tämmöinen ohjelma, mutta sillä ei ole mitään käytännön vaikutusta, ja tämä on joka asiassa, ei varmaan pelkästään tässä kaupungissa, mutta tässä maassa, että tehdään tämmöisiä ohjelmia, teoria on tosi kivaa, ja voidaan kehua sitä, että jo meidän puolue teki tämän esityksen ja siellä oli joku lautakunnan jäsen, mutta mitä konkreettista hyötyä, niin en usko, että jos tämä ohjelma olisi ollut voimassa puoli tuntia sitten, niin se joku olisi kannattanut esimerkiksi sitä mun hylkäysesitystä siihen kaavamuutokseen, niin ei näillä ole mitään konkreettista vaikutusta. Nämä on vain juttuja, joille ei ole mitään merkitystä, ei muuta. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Huotari, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Jatkan vielä muutamalla asialla. Eli me Vasemmistoliiton valtuustoryhmässä toivotaan, että vanhukset voivat ympärivuorokautista hoitoa tarvitessa luottaa siihen, että heitä ei taloudellisista syistä siirretä paikasta toiseen. Näin on valitettavasti käynyt viime vuosina. Juuri säästösyistä on kaupungissa huonokuntoisia vanhuksia siirretty jopa kahteen otteeseen paikasta toiseen. Näin kävi esimerkiksi Lassintalosta pois siirretyille henkilöille, joista osa oli jo aiemmin siirretty sinne. Eli tämmöistä turvallisuutta kovasti kaivattaisiin. Hollannissa on kehitetty muistisairaille erittäin mielenkiintoisia asumisratkaisuja, esimerkiksi kortteleita, joissa voi ulkoilla turvallisesti ja liikkua ja käydä erilaisissa palveluissa. Sellaisia kaipaisin myöskin tänne Ouluun, että olisi vähän inhimillisemmät olosuhteet sitten, kun muistisairaus yllättää. Valtaosa ihmisistä voi asua meillä Oulussakin kotona, ja osa heistä tarvitsee säännöllistä kotipalvelua kuitenkin tai kotisairaanhoitoa. Olisi hienoa, jos kotiin tulisi sama työntekijä ja hänellä olisi riittävästi aikaa asiakkaan tarpeiden mukaan, eikä sen mukaan, että pitäisi niin kuin 15 minuutin päästä jo olla seuraavassa paikassa. Yhteiskunta muuttuu kovasti ympärillämme ja niin sanotusti tehostuu, mikä vaikuttaa ikäihmisten mahdollisuuksiin käyttää palveluja. Esimerkiksi pankeille pitää nykyisin olla henkilötodistus ja sen tai passi, mutta henkilökohtaista palvelua on harvoin saatavilla esimerkiksi poliisilaitokselta, josta tämä pitäisi noutaa. Eli kun on siirrytty näihin digipalveluihin, niin pitäisi silti kuitenkin
säilyttää vielä sitä henkilökohtaista palvelua niille henkilöille, jotka sitä tarvitsevat. Kiitoksia. Kiitos. Valtuutettu Sirvi, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja pahoittelen jo tässä vaiheessa, kun jouduin tämän toisen puheenvuoron ottamaan, koska minun kello varmaan lähti sitten siinä vaiheessa, kun oli näitä yhteysongelmia. Hyvät valtuutetut, toisin kuin valtuutettu Lokka, niin näen ja katson kyllä, että näillä ohjelmilla on merkitys. Näitähän, muun muassa tätä ohjelmaa on tehty yhteistyössä ikäihmisten kanssa ja heitä kuunnellen. Tuohon aiempaan puheenvuoroni liittyen hyvinvointijohtaja otti jo kantaa digitaalisten palvelujen käytettävyyteen ja tähän sähköiseen hyvinvointikyselyyn. Ja aika painokkaasti ikäpoliittisen ohjelman toimenpiteet keskittyvät tähän näiden sähköisten palvelujen kehittämiseen. Ja tässä toisessa puheessani niin mä toivon, että järjestöjä ja muita yhteistyökumppaneita hyödynnetään näissä digitaitojen löytämisessä, sillä totuus on kuitenkin se, että meillä on olemassa ikäihmisten joukko, joka ei osaa tai jolla ei ole välineitä ottaa käyttöön sähköisiä palveluja tai tehdä esimerkiksi tätä hyvinvointikyselyä sähköisesti. Eli summa summarum, hyvät valtuutetut, kaikki ikäihmiset pitää mukana. Olivat he mitä etnistä taustaa tahansa omaavia oululaisia. Pidän erittäin tärkeänä sitä, että myös kasvokkain asiointi on turvattava jatkossa, ja opastusta näihin digipalveluihin tulee olla saatavilla niin paljon, että itsenäinen asiointi on mahdollista kaikille sitä haluaville. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos valtuutettu Parkkinen. Olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Tässä on käytetty erinomaisia puheenvuoroja. Toisin tähän vielä muutaman pari näkökantaa. Äskettäin Pirjo Sirviö ansiokkaasti puhui näistä sähköisistä palveluista, niiden käyttämisestä, välineistä ja taidoista. Niitä ei kaikilla ole, mutta vielä tärkeämpää on myös se, että yhteydet ja kanavat toimivat. Ja nyt kaikilla ne eivät toimi tällä hetkellä. Tiedän paikkoja montakin, jossa ei esimerkiksi puhelimella saa yhteyttä. Siksi toivonkin, että kaupunki kiinnittää huomiota ja panostaa myöskin tähän valokuituun, että me saadaan niitä varmoja yhteyksiä kaikille vanhuksille ja ikäihmisille. Toinen asia, mihin monikin on ottanut kantaa tämän yhteisöllisyyden ja sen varmistamisen, ja se tulisi varmistaa nimenomaan tilaratkaisuissa, joita tehdään, ja viranhaltijat erityisesti tulisi valvoa sitä, että myös kantakaupungin ulkopuolelle nämä tilaratkaisut, mitä tehdään, ja niitä muutoksia tai rakentamista tai suunnittelua, kun tehdään, niin se nimenomaan varmistetaan, että se yhteisöllisyys pystytään siellä vaivattomasti toteuttamaan, ja tästä minä olen muutamassa tapauksessa aika huolissani. Eli erittäin tärkeää tämä yksinäisyyden poistaminen ja yhteisöllisyyden luominen. Ja siihen täytyy myös kiinnittää vahvasti huomiota. Kiitos. Kiitoksia ja keskustelu päättyy ja on vastausten aika, eli viimeisiä vastauksia tähän. Ja päällikkö Laukka aloittaa. Olkaa hyvä. Kiitoksia herra puheenjohtaja. Tässäkin tuli nyt hyviä puheenvuoroja. Aloitetaan tuosta valtuutettu Sarkkisen osuudesta, eli 20% oululaista on ihan totta, niin kokee yksinäisyyttä. Se on valtava iso luku, se on meidän lähimmäistä, joka on viides ikäihminen. Sinänsä aika huolestuttava luku. Ja se on otettu siitä hyvinvointikyselystä 2016, meillä ei uudempaa tässä ollut käytössä, ja sehän voi valitettavasti olla siitäpä kasvanut, koronaan tunsien omat haasteensa. Ja auttava yhteisöhanke on meillä käynnistynyt. Siitä on ollut myös valtuustolle maininta, kun oli Mikko Autio täällä puhumassa asumispalveluista. Niin tässä pyritään tämän hankkeen kautta niin alkuvuonna 2021 tähänkin ottamaan sitten parannuksia ja kantaa. Se on tuolla yhteisötoiminnassa omistajuus tässä hankkeessa. Ja omaishoitajien liittyen niin meillä on mittareissa mainittu kysely omaishoitajien jaksamisesta. Ja luvataan siinä tässä yhteydessä, että jatkossa ainakin siis kysely tulee tämän osalta, mutta ei tietoa millaista kyselyä sitten aiemmin on tehty. Mulla ainakaan tässä ole, jos Kirsti tietää, niin voi vastata
Ja Lylylle, Lylyn kanssa tosiaan tehdään hyvää yhteistyötä tuolla vanhus- ja vammaisneuvostossa, ja kiitos Lyly kommenteista, kannustuksista, ja samaa panin merkille tuosta, että oliko sitten 16 lausuntopyyntöä, että viisi jätti vastaamatta, olisi ollut arvokasta tietoa myös saada sieltä, että tässä yhteydessä totean, että tässäkin on otettu ne lausunnot huomioon, siksi niitä kysytään, että ne otetaan huomioon näissä sitten asiakirjoissa, että ne ei jää sinne vaan tuulen huuteluksi. Valtuutettu Lokka siinä, että vastaan tähän näin, että ohjelmassa on pyritty konkreettisuuteen, ja sitten toiveena tässä on, että toimenpiteisiin voisi tarttua kaupungin lisäksi myös muut toimet, esimerkiksi järjestöt, ja tuohon kieliasiaan totean, että jostakin lähettävän liikkeelle, kyllä meillä on niin kuin, kun viestinnän kanssa on puhuttu, niin kaikista yleismaailmasta kielistä, niin englanti on tässä se ensisijainen, eli tämä koskee muitakin ohjelmatyötä kuin tätä, ja sitten tästä vaikuttavuudesta, niin olen myös hieman eri mieltä yhden tuossa valtuutettu Sirviön puheenvuoron, että kyllä näitä siksi tehdään, ja haluan todeta tässä, että olen vain virkamiesen ennustaja, mutta että se on myös luottamushenkilöstä kiinni, miten painoarvoa laitetaan, eli meillä huoltosuhdehan tulee muuttumaan valtavasti tulevaisuudessa, ja siksi tämä asiakirja on ehkä tämän loppuvaltuustokauden jopa tärkein toimenpide. Ja sitten valtuutettu Huotari otti kantaa tähän välimuotoiseen ja yhteisölliseen asumiseen. Ja tässä on ihan selviö, että tähän voi mahtua monenlaista ja erilaisia asumismuotoja. Ja on tärkeää huomata, ettei kaikki pysty digitaalisia palveluita käyttämään, mutta se on kuitenkin ollut tämän työaikana. Tässä on tehty jo reilu 1,5 vuotta työtä, niin täytyy todeta työryhmän puheenjohtajana, että näkymät siitä, mitä digitaalisuustyö tuo myös ikäihmiselle, niin on valtavat. Mutta huomioidaan toki tämä, että ei kaikki ole näiden palveluiden piirissä. Se on tässä myös ihan keskeistä. Ja sitten valtuutettu Sirviö. Järjestöt nähdään tärkeänä digituen toteuttajana kyllä myös. Ja ohjelmassa me haluamme kannustaa järjestöjä toteuttamaan digitukea avustuskriteereitä muuttamalla. Se on tuonne siksi sillä tavalla kirjattu. Ja lopuksi vielä valtuutettu Parkkiselle, ihan tosiaankin tunnistan nämä oman työni kautta nämä huolenaiheet, eli nämä yhteydet yhteisölliseen liittyvät, matalan kynnyksen kohtaamispaikat, niin edelleen. Ne on tässä ohjelmassa haluttu tuoda, että ne nähdään jatkossakin tärkeänä, ja voidaan sitten yhteistyössä eri toimijat toteuttaa näitä erilaisia tilaratkaisuja. Tässä meillä on iso pohdinnan paikka, mitä tälle valtavalle kiinteistömassalle järkevää käyttöä kaupungissa tehdään. Siinä on myös valtuutetuilla sitten iso rooli, että miten palveluverkkoa rakennetaan. Mutta nyt lähdetään toteuttamaan tätä ohjelmaa yhdessä. Toivon, että tänään saadaan nyt hyväksyttyä valtuustossa tämä ohjelma, ja jokainen voi omalta osaltaan meistä olla toteuttamassa tästä jatkossa. Ja kiitoksia näistä, ja Kirsti täydentää omalta osaltaan. Mukavaa loppukokousta. Kiitoksia johtaja Ylitalo Katajista. Olkaa hyvä. No niin, kiitokset minunkin puolestani kysymyksistä, ja Pasi Laukka jo moneen kysymykseen vastasi. Valtuutettu Sarkkiselle vastaisin näihin omaishoitajiin liittyen kyselyihin, että viimeisin kysely me ollaan hyvinvointipalvelussa tehty tuossa niin viime vuoden lopussa. Ja sen lisäksi me hyödynnetään esimerkiksi Oulun seudun omaishoitajien tekemiä omaisille tehtyjä kyselyitä, joita me sitten säännöllisesti heidän kanssaan käydään sitä palautetta läpi, mikä sieltä omaishoitajilta kysyy. Eli hyödynnämme myös järjestöjä näissä kyselyjen tekemisessä. Muuten niin kuin nämä kannanotot siitä, että jokaiselle ikäihmiselle löytyy sopivat palvelut ja kaikki ovat yhdenvertaisia ja meillä pystyy asioimaan sekä sähköisesti että paikan päällä. Ja miten me pyritään yhteisöllisellä toimintamallilla ikäihmisten yksinäisyyttä vähentämään, niin on niitä tärkeitä tekemisiä, joka kuuluu meidän kaikille toimialueille tässä Oulun kaupungille. Ja siellä on myös niillä kumppaneilla, jotka ovat mukana tässä meillä, ja erityisesti nostan järjestökentän tässä nyt keskiöön, niin vielä tekemistä. Ja omalta osaltani voin sanoa hyvinvointilautakunnan esittelijänä, että tätä ohjelmaa tullaan, sitä mitä vanhuspalvelulaki meiltä edellyttää, niin seuraamaan hyvinvointilautakunnassa asianmukaisella tavalla muutakin kuin sitten se valtuuston määrittämä valtuustokausi, vaan ihan vuosittain seurataan näiden vanhuspalvelulain
mukaisten pykälien sen riittävyyteen, saatavuuteen ja saavutettavuuteen liittyviä kysymyksiä. Ja lautakunnalle raportoidaan näistä säännöllisesti ja valtuustolle toki sitten kokonaisuutena vähän harvemmin. Mutta kiitos puheenjohtaja tässä vastaukseni. Kiitoksia hyvistä kysymyksistä ja erinomaisista vastauksista. Ja asia on siinä vaiheessa, että päätösehdotus on sivulla 40 ja luen sen, eli kaupunginvaltuusto hyväksyy ikävoimainen Oulu, Oulun kaupungin ikääntymispoliittisen ohjelman 2021-2030. Ja näin on hyväksytty ja päätetty ja loppuun käsitelty ja mennään asiakohtaan numero 12, valtuustoaloitteet. Sihteeri, olkaa hyvä. Kaupunginvaltuuston kokouksessa on tehty seuraavat valtuustoaloitteet. Valtuutettu Lokka, maahanmuuton kustannukset. Valtuutettu Torro, Martinniemen Onganranta viralliseksi uimarannaksi. Valtuutettu Sarkkinen ja muut allekirjoittaneet Oululle laadittava köyhyysohjelma. Valtuutettu Ukkola ja muut allekirjoittaneet panostaminen Järvi-Oulun kampusalueen suunnitteluun ja kehittämiseen. Keskustan valtuustoryhmä, Yliin ulkoilu- ja liikuntapaikan valaistus, Vihreiden valtuustoryhmä, puheen- ja läsnäolo-oikeus sekä suora aloiteoikeus valtuustossa Oulun nuorten edustajistolle, valtuutettu Pitko, lisää luontoa Ouluun, sekä valtuutettu Okkonen, aloitekoulujen opetushenkilöstön yhteys- ja henkilötietojen poistamiseksi koulujen verkkosivuilta. Kiitos. Valtuustoaloitteet luettu ja kirjattu. Kiitoksia kaikille. Kokous on päättynyt.